Ja me ollaan livessä. Tervetuloa kaikille pitkästä aikaa. Vähän striimaillaan. Kyllä täytyy myöntää, että vähän venähti tää alku, kun jäin popitteleen lockdownia ja kuulosti niin hyvältä pitkästä aikaa. Mitäs siellä on porukka selvinnyt pakkasilla? Onko ollut tiukkaa? Mitäs kaikkea siellä on? Feerumia, tervetuloa, Screw on mestoilla, Tompsukka ja Kuningas Flow, kiitos 32 kuukautta, morjes. Tompsukalla on sentään plussan puolella kellarissa, missä pelailee ja kattelee, niin pysyy Elden Ringissäkin jotenkin meininki, kun on vähän pakkasta. Vittu. Kuningas kysyy, että eikö pelota yhtä, että laitteet kärsii. Kai se on tarpeeksi. Joku +5 kuitenkin. Luulis nyt. Onko chatille tuttu Hogwarts Legacy? Kuinka monelle? Kuningas osti toiseen kertaan, kun kerta ei riitä, Blekelle. Mä kanssa jyrään nyt Blekelle. Kuulemma ihan hyvä versio. Screw on kanssa vääntänyt 10 tuntia. Ei läpijaksi. Mulla olisi tarkoitus vääntää läpitte asti. Moro superhepe, pitkästä aikaa. Niin on, kiva olla pitkästä aikaa paikalla. Jontsikin on paikalla siellä. Tauskia asennossa. Sanokaa chatti Jonille morjesta. Skur kysyy, pääsitkö Pepe lomalla koskaan totkin makuun? Mikä on totki? Kapu on paikalla. Tervetuloa. Mikä on totk? En päässyt. Voi kertoa, en päässyt. Tears of the Kingdom. Siis mä oon koettanut välttää kaikkia Tears of the Kingdomia niin paljon, että oikeasti mun aivo ei tee tuommoista yhteystä kuin totk, koska mä en halua tietää mitään. En ole päässyt ikävä kyllä vielä sen makuun. Ja sitten tullaankin hienosti aasin siltana, rakkaat ihmiset, tähän mitä me tänään täällä tehdään. On vähän Päcklogeja viime vuodelta. Ja mä nyt ajattelin valikoida Hogwarts Legacyn ensimmäiseksi peliksi, mikä puretaan läpitte. Ideana olisi se, että viikko per peli läpitte. Se olisi niin kuin aikataulu. Pelataan ensin tää. Ja sitten seuraavan pelin saatte äänestää. On pari vaihtoehtoa, mikä mä voin miettiä tänään valmiiksi. Ja pelataan viikko per peli siihen asti, kunnes Final Fantasy 7 Rebirth tulee, niin sitten pelataan vähän sitä. Mutta nyt on sitten niinku striimailua luvassa sitten, että pitäkää silmät ja korvat auki. Menisikö striimata kuinka paljon? No ideana, että sillä, että tämä menee viikossa läpitte.
Mä koitan vähän niinku haistella, että miten mun aikataulut menee, että ne asettuu, mutta kaikista tulee vodit tänne sitten, että voi pysyä mukana. Ja ei kaikki pelit tule näin pitkiä. Että mä mietin, että joku Robocop voisi olla vaikka seuraavana semmoinen nopea siihen väliin ja sitten taas jatkaa jollain muulla. Ja Tears of the Kingdom sitten ehkä joskus, mutta se pelataan off-streamissa. Totk, AV2, Baldur's Gatan ja AV2, joo, ne on. Mä vähän ennakkoon katoin, mitä tässä kestää tahkoa tää läpi, ja se oli jotain 30, eli ei välttämättä tehdä ihan kaikkia sivutehtäviä. Pohjustuksena se, että mä en ole mikään kovin suuri Harry Potter-fani. Koko franchise on mulle vähän ota ja jätä. Kattonut leffat ehkä kertaalleen kokonaan ja sitten sen jälkeen pätkiä sieltä täältä ja niin poispäin. Kirjoja en ole lukenut. Sanasto ihan hukassa. En varmaan tiedä, mikä ero on Mökkylällä ja Mukulalla ja mitä se kaikkea siellä on. Hapsukorvat ja en tiedä. Syy, miksi pelaan tän on se, koska paljon hyvää kehuttu. Moni on tykännyt, niin hyvä videopeli on hyvä videopeli. Mielenkiinnolla käyn kattoon. Komeen näköinen on, sen tiedä. Ja roolipelikin on ihan jees, niin mennään sillä. Backseatata saa, en ota itteeni. Puzzleissa kaikki saa jeesata. Idea on, että päästään sutjakkaasti eteenpäin, nautitaan siitä. Ei verrata kurttua ottais. Pa. Hahmo on valmiiksi tehtynä. Sen verran on niin, että ollaan niinku ready to go. Ja Hogwartsia on saanut vähän väliä hyvää hintaa. Kannattaa poistaa. Mä nappasin nyt ton Alesta ton yksi, mikä tuli kans Päcklogiin, niin Jedi Survivori, mutta se ei välttämättä seuraava, se on kanssa vähän pidempi, niin otetaan lyhyempikin riittää kyllä. Viikossa läpi kapulupaus, hyvä. Jos kapu vaan maltat ja aikaa on ja näet, että striimaillaan saa tulla jeesailen sitten kaikessa. Mä tuun kysyyn paljon kysymyksiä liittyen Harry Potteriin, joten ottakaa koppi niistä. Mä koitan sillain eläytyä ja ollaan tässä mukana, että kyllä tätä ihan tosissaan ruvetaan pelaan. Että Zeldat on jäänyt monella. Paljon jengi on pistänyt Zeldaa, heittäkää teidän Totk-tunnit tohon. Katsotaan, kella on isoin möhkäle. Screw lähestyy asiaa matikalla. Fair enough. 168 tuntia viikossa, se on ihan totta. Scrollaat Zeldassa sen sijaan reilu viikko, 180. Kuningas on vähän maltillisemmin nauttinut Hyrylän maailmasta 15 dunaa. Tomsokalat 10. Ei maistu. Tiedätkö sä, suoraan sanottuna muakin vähän pelottaa se, että se on yksi syy, miksi mä oon siirtänyt sen pelaamista suoraan sanottuna on se, että koska Breath of the Wild on niin hyvä mun mielestä ja niin ainutlaatuinen kokemus, niin en tiedä. Mutta sitten mä oon taas kuullut paljon, että tää on kolahtanut jollekin vielä enemmän, mutta mä en ole mikään rakentelija. Nuts and Bolts ei koskaan ole se mun juttu. Mutta jos tää peli sallii mun hakata päätä, se ei enää päästä läpi niistä jollain muullakin luovalla keinolla, niin hei, Zelda pystyy siihen. Katsotaan. Oho, myyty jo Totki. Screw on ainoa, jolle on maistunut. Oikein kunnolla. Kapula on vielä Breath of the Wild tutorialissa. Hei, ei mitään. Se on ihan ok. Tiedätkö? Anna olla. Ikuinen tutoriaali. Pelaat sitten Totkin jälkeen se. Jontsella on
Mario Wonderia ja Mario RPG. Oi. Switchillekin kyllä niin kova. Jos mä saan Switchin lainaan, niin voidaan jotain sitäkin Päcklogeja vähän katsoa. Just jotain Mario Wonderia olisi kiva pelata ja tällä. Kapulapyörityksessä Coral Island. Mikä on Coral Island? Millä se löytyy? Mitä sen tehdään? Joo, toi on se, mitä on kuullut, toi just, että potvi tuntuu totkin jälkeen niin kuin luonnokselta, mutta en tiedä. No, sit kun mä siihen lopulta jossain kohtaa pääsen upottaa mun rasvaset sormeni, niin Breath of the Wildista on niin pitkä aika, että ehkä se maistuu uudestaan. Ehkä se on, kun tulisi, tiedätkö, vanhan ystävän luokse takaisin, tiedätkö, pitkästä aikaa. Niin vähän erilaista, mutta paljon samaa. Niin loppu on itsestä kiinni. Siis niin joo, okei, eli tämä Coral Island on farmisimulaattori. No niitä riittää. Animal Crossing Stardew Valley meiningillä. Onko romantiikka? Sitten jos tulee semmoinen vastaan, missä oikeasti pääsee niinku deittailemaan, niin onko hyvää romantiikkaa? Niin otetaan ajoa. Mennään valottaa virtuaalisia sydämiä. On! Noniin. Pistään korvan taakse. Coral Island. No mutta hei. Olisiko meidän aika mennä Hogwartsiin? Siinä on mun hahmo. Petrus Alqvistin. Tuleva. Mä en tiedä, saako tässä valita jotenkin, pystyykö pelaamaan Paragonilla tai Renegadeillä, niin hyvistä tai vähän pahista. Niin mä päätin, että tämän backstory on julma backstory, tiedätkö, tää on kokenut kovia ja tää haluaa satuttaa muita ihmisiä. Mutta katsotaan, muuttuuko meininki. Ihana Weasley. Tää voisi olla, hei, hyvä pointti, tähän liittyy Weasleyn suku. Mennään kattoo. Mä en tiennyt edes, että Harry Potter maailmassa on noitia. Mä luulen, että ne on kaikki wizardeja, joten tää on se pohja, millä mennään. Mutta kaikki on wizardeja. Onhan noita. Kusinäätö. No niin. Pistää vähän ääntä teille. Kuuluuko hyvin? Thank you, Professor Fig. I appreciate you working with me before the term begins. Oh, Eleazar! George! Glad my rather cryptic description of our location did not thwart your finding us. Niin on, ihan Radcliffen more näköinen. vaguely defined destinations than this. Though I confess I may have miscalculated slightly on my first try. Gave quite the fright to some theatergoers in the West End. It's been much too long. When I received your owl, I must say I... Best not speak here, Eleazar. Of course. Why don't we speak en route to Hogwarts? We have a start-of-term feast and a sorting ceremony to get to. Wonderful idea. As long as your young Charles here Hattua doesn't päähän. mind me tagging along. Not at all, sir. After you. Toi on kyllä ihan Potterin näköinen. Ages Niinku... since I've been to the castle. Would be good to see the old No ei se mitään, mennään sillä. Ottanut vähän hittiä. Eiks nää mene junalla siinä? Niin kai sinne muutenkin saa mennä, eikä sinne pakko junallaan mennä. Noniin. Kapu pistää ja nauti oikeesti sitä ympäristöä, se on ihan huikee, vaikka et Lore ymmärrä. Juu!
Se onkin se asia, mikä mua kiinnostaa. Mä haluan nähdä, miltä Hogwarts näyttää, miten se on toteutettu kaiken kaikkiaan ja ne maisemat, että kehuttuu. Hyvä musiikki. Glad I caught you before you left for Scotland. Just barely. And who is your traveling companion? A new student. New? Yes, sir. I'm starting school as a 5th year. How extraordinary. It is indeed. None of the faculty has ever heard of anyone being admitted to Hogwarts so late. Nor have I. Of course, as the other 5th years will have been honing their magical skills for 4 years now, the headmaster asked if I could get our new student up to speed a bit before the term begins. Well, you Okay. couldn't have asked for a better mentor. Professor Fig is not only an exceptional teacher, he's also a remarkably intuitive and gifted wizard. Mr. Osric is prone to flattery. I dare say it's one of the reasons he's risen so far at the ministry. Dissaspäin Have you näköä. seen this? I have. Opinions differ as to how great a threat Ranrock really is. Although I've yet to convince my colleagues at the Oh ministry, shit. I believe he is a significant threat. And it was your wife, Eleazar, who alerted me to his activities months ago. Miriam? How? She wrote to me about Ranrock before she died, wondering what the ministry knew about his activities. Before I could respond, I received this. It was the last thing she sent me, Eleazar. Meidän tyyppi vaan istuu ihan hiljaa kiusaantuna tossa. Nää puhuu täällä murhista ja kaikesta. Ei mitään, kaikki on But she ok. had to get rid of it quickly to keep it safe. Presumably from Ranrock. I cannot open it. Whatever magic protects this is powerful indeed. It looks like goblin metal. That symbol. What's that glow? I don't see a glow. Oh shit, me ollaan spesiaale. Me nähdään. Me nähdään. Merlin's beard. How did you... Wait! We do. Nice. Tuotantoarvot on kyllä kohdilla. Uncharted. Morjes. The key! Give me your hand! Äkkiä out of here. Aika räjähtävä intro. Mä jotenkin odotin vähän maltillisempaa. Are you alright? You're hurt. Perhaps a bit. Take this. It's Wither World potion. That stuff will right you in a second. Oh, if you say so. What happened? Petrus Alqvistin. I can't believe he... What the hell got into that damn thing? Attacking a carriage mid-air? A typical dragon would never... Professor? Sir, where are we? I'm not sure. But that key you discovered was clearly a port key. Port key? An item enchanted to bring whoever touches it to a specific place. No mutta. I'm feeling better, sir, if you'd like to look around a bit. I would. But
But stay close. We've no idea who created this portkey. Or why. Ok. No niin, professori. Nice. Dark Souls. Dark Souls energia. How far did that portkey take? Se. Farther from London than the carriage Hei. traveled. Se. Somewhere in the Scottish Highlands. Tää on rinnakkaisuniversumi. Tää on Potter. Petrus Potter. God damn it. I do. Petrus Potter olisi ollut niin paljon parempi, niin... But Miriam sent that portkey to George for a reason. And I believe that she, and now George, died in pursuit of whatever it was meant to lead to. If you're sure you're all right and wouldn't mind indulging me, Mennään vaan hengenvaaralliselle. I'd like to have a look around. Joo, pitää mennä vaan. Let's see Heti if we valmis. can find a path, however faded it may be. No. Mind your step. Professor Fig and I have traveled via portkey to remote cliffside in the Scottish Highlands. We need to explore the mysterious ruins that we suspect the portkey was meant to lead us. Ait. Alright. Onks mulla mitään ehmää? No niin, luotetaan tutoriaali. Where do you suppose your wife got the portkey? No niin, viikuna mennään. A good question. Miriam spent years searching for evidence of a long-forgotten form of ancient magic. Ylläri, jotain ancient magicia taas liikenteessä. Yes, a powerful magic wielded by a rare few that seems to have been lost to time. Komeet on maisemat. Kyllä on rakkaudella tehty. I don't know where she came into possession of the portkey, but I am certain it was to do with that search. There's the path down below. This way. Jolly good. But sir, why was your wife searching But sir, for evidence of lost magic? Miriam wanted to understand why Casual the powerful magic keskustelua. disappeared from the wizarding world. Spoke of the good it could do. But magic is no different than any shit. power. What really matters is the one who wields it. Is that ice? It's not cold enough here. It appears to be a sort of enchantment. Alright. Someone wanted to block this path. Let's see some of that one work you were practicing. Focus on the center. Ai. Excellent. Alright. Use R to select and activate target. Some players prefer to select target and move the avatar with the same stick. By disabling camera. Alright. That was a bit rougher than I expected. Your one work's improving with every cast. Thank you, sir. Oi kato. Vähän tällä eilan tyyliä. Pow! Tää ei oo mikään perustaikuri. Tää vetää pienellä omalla tyylillä, omalla tatsilla. Kattokaa, kun mä vedän tätä omalla tyylillä. Fiksuvun hahmo on myös kirjoissa ja leffoissa. Toki tämä originaali hahmo, eli Figin suku on niinku tunnettu. Up there. Kyllä mä tän ymmärrän, mutta mun aivot ei ymmärrä. Ei. Kiitos kuusakat, moro. Kiitoksia. Ja tervetuloa. Onko kuusakat Harry Potter fani?
Hyvät animaatiot. Pieni hetki, tohtori. Kerään vain nämä aarteet. We're close now. It's just ahead. Pow! Abracadabra. JT. Kiitoksia, kiitoksia. Kyllä nyt hemmotellaan. Tervetuloa mukaan. Onko J Harry Potter -fani? Huusakat ei oo. Kiitos. Yhtiömme kiittää. Wow, kattokaa tätä. Yhtiömme kiittää teidän kovalla työllä ansatusta rahoistanne. Pakko kokeilla. Saaks mä valita mihinkä se hattu mut laittaa? Vai jos mä vastaankin kysymyksiin? Älkää kertoko, älkää spoilako. Koetan päästä niihin käärmejuttuihin. Slithereihin. Slithering. Why would someone have built this here? Slithering? I suspect they valued their privacy. That portkey led us here for a Kiitos, Kavu. reason. Let's have a Slithering, look around for slithering. anything that seems Kiitos. out of place. The minimap shows your surroundings with in the middle and current objective press. Professor, it's a mural of some kind. Kyllä Petrus tunnistaa. Perhaps our host was a noted seer. Interesting. Professor, this statue. This may have been his home. Mä vihaan, että internetti on pilannut mun aivot. Mä tulee heti mieleen se orb-meemi vaan. Satana meemit myrkyttää mun pää. Onko toivoa enää? That enchanted crystallized stone again. But what could it be blocking? What's this? Professor Fig! Damn! What up, G? How odd. Why would someone have conjured that enchanted stone here? And how is there a room behind it? What room? I don't see anything. Hei, There's tohtori. that glow again. Pitäisikö sun tohtori lopetella nämä hommat ja antaa niinku uuden sukupolven ottaa tästä? Investigate. Puhuihun vaan. In Merlin's name. Godric's heart. Se on tänään pelattava niin paljon kuin pystyy. Loppuviikkona ei varaa edes laittaa konetta päälle. Se on nyt niin, että nyt nautitaan. Ja murehditaan myöhemmin. Jeesus, että on nättiä. Kattokaa tää valaistusta. Kattokaa näitä pintoja. Mä lupaan, että mä jossain vaiheessa kyllä hellitän tän ihailun, mutta kyllä nyt niinku... Kyllä on nätti. Hello? Tultiks me nyt sitten sinne jonnekin, mikä se on se kaupunki, se, missä on kaikki talot se vinossa. No se, missä se kuja ja kaikkea. Ja se pankki ja kaikki. It can't be. Can't be. Just a moment. Ooh. Wait a minute here. Musiikki on hyvä. Hyvin tämmöstä potterimaista. Welcome to Gringotts Wizarding Bank. Viistokuja.
Vault number 12, I presume. Precisely. The key? Your wife's portkey. Oh, yes, of course. This way, then. Come along then. Stay close. Hyvää kuuluu Christmakseen ja New Yeariin. Töitä paljon. Vähän perhettä. Aika chilliä. After you. Mitäs sinne? Menikö kaikilla turvallisesti joulut ja uudet vuodet? Saitteko lahjoja? Heittäkää vähän mitä lahjoja saitte. Niitä on aina kiva vertailla. Mä hain tänään itselleni lahjaksi uuden näppäimistön. Mulla on vanha mennyt paskaksi ajat sitten ja mulla on tommonen välimalli tossa ollut, niin nyt upgradeasin sitten. In fact, you'll see quite a Oi. few on our way to vault number 12. As we speak, we're just beneath the main lobby. Nää on kyllä The siistää. vaults you see now are the newest. Nää mä muistan leffasta tämmöstä. They Eli are most uncommon. Only one with great wealth or power, or both, could have arranged for such a service. You'll want to take a breath. A what? That waterfall washes away all enchantments. It's a security measure. Experienced the thief's downfall before, have you? Heard of it? These are the lower vaults that we're passing now. How deep are we going? Vault number 12 was commissioned shortly after Gringotts was founded over 4 centuries ago. It resides in the deepest part of the bank. Settle in. We've quite a distance to go. Vault number. Vault 12. Momentous day. On your way. annettiin stink-aita sille. Jaha. Oh shit. Päästäänkö rail-shoottaa? Professor, the armband that guard was wearing was glowing. Like the glow you saw on the portkey container? No, darker. I saw that same glow on the dragon's collar. Yeah, what was that? We were just wondering about that goblin back there. He watches over the oldest section of the bank. Rare anyone goes there anymore. Mm-hmm. Here we are. Here we are. Voin luvata, että järkyttävä brittiaksentti tulee jatkuun 35 tuntia. Siitä ei pysty luopumaan. Kahta ei vaihda. In that time, no one has visited Vault 12 until today. Mitä siellä on? Vault 12. Thank you for your help. Jokainen sentti on euron alku. Kuusakat on saanut keittiöveitsen, sukkia suklaat. Niillä saa hyvä bileet aikaisin. Jay sai sukkia kanssa ja paketin keisasuklaita. Kapu sai uusimman kuvitetun Potterin ja Kääriän mixtape-LP. Kapu on ollut kiltti. Toms, joka jätti hupparin, tarkenee siellä jääkaapissaan. Terve eilen. Oletan, että täällä on kyselty joululahjoja. Mä sain yhden Lego-kukan lisää ja random sälää. No, eilen on ollut tosi kiltti.
Mennäänkö mieluummin sillä, että mitä ostit lahjaksi? Hyvä, joo, mennään. JT on jakanut rakkautta. Hän on saanut sukkia ja kesäsuklaata, mikä lämmittää kyllä, mutta hän on jakanut sen edestä. Täällä olisi taikajuomakone, taikurin setti, tiedelabrasetti, kakkaava kissa, puhuva lintu, legoja, Särkäniemen kausari, morjes, kynsilakkoja, helmikorun, tekosetti ja sukset ja luistimet. Vau. Wow. Siellä on joku tosi kiltti. Eikö kaikki kissat kakkaa tosin? Ei vaan vitsi. Onko se to? Vai onko kirjallisesti nyt joku uusi villitys, että lapset kerää leluja, mikä paskantaa ja kisseja? Totta, mä en ole koskaan nähnyt itse asiassa kissan kakkaavan suoraan. Ai että. Mitäs muut osti? Siitä ei on paiskinut töitä. Siellä on joku tai jotkut kokenut ihania jouluhetkiä. What do you suppose we should be looking for? I'm not sure. Sir, I wonder if you The might... instructions for Vault 12 indicate that I am to grant access to the holder of the key and then close the door. Minimum effort. Hackney Diamonds LP, paska pandasuklaata, joku vauvanukke ja sille sälää kahvia ja jotain alkoholia. Let me think. There must be something here. Revelio, perhaps? Revelio? Yes, a revealing charm. No time like the present. Let's see what we're missing, shall we? Kuinka moni on saanut paska suklaata tänä vuonna? Steady your wand with L and guide along the simple path to learn the spell. Press the corresponding input when prompted to accelerate your wand motion along the simple path. Oh shit. Revelio. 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 There. Sorry. Move a bit closer and try again. Mä sanoin sen kyllä väärin. Revelio. A door. Well, that's a start. There's that symbol again. I don't suppose you see a way to... No. I do, Professor. That symbol has the same glow as the Tää one I rupee saw heti in the leijun portkey tää ja... container. If what you can see reveals the way forward, then I dare say we are about to discover Tohtori. the secret of this vault. Professori. Lead the way. Mä oon ulos kasvanut sut jo tän tutorialin aikana. Sä oot pelkkä estevanhus. Lumos! Damn. This is no ordinary vault. I suspect we will need to earn our way out of here. What do you mean, earn our way out? Do you think this is some sort of test? I do. But to what end, I can't say. Stay close. There will be no disapparating if things go poorly. Not out of Gringotts. Mäkin haluan oppia ton tai. I see something up ahead. What is it? That glow again, but on the floor. Miksi se vuotaa tai märkää? Lumos! What happened? When I moved towards the glow, it suddenly seemed as if the ground was swirling about. Are you all right? Yes, sir, I'm fine.
You seem to have caused the floor to change. That statue. What statue? I see some sort of statue, but only as a reflection in the floor. The fuck? There must be something to that reflection you're seeing. Revelio. I presume this is what you saw reflected in the floor. Kyllä. It is. Itse asiassa ei The ole. reflection's still there, but the statue's positions don't match. Wait. When you moved, the reflection turned in the direction of the light. Perhaps you should Noniin. cast Lumos. Tätä on odotettu. Kuuta nouseva. Can't catch me. You've acquired the wand lighting charm Lumos, which has automatically been slotted to your spell spell. Lumos creates a light at the tip of your wand to help you see in the dark areas. Hold R2 and tap 3 to cast. Okay. Lumos. Well done. Now the reflection is turning towards me. It does follow the light. Helmi. Noniin. Kohtaa itsesi. Hop. Taikoja. Aika taikoja. Oi ei, professori. Kompat-tutoriaali. Protego. Terveydeksi. Ton mä tiedän. Leviosa. Eiku, Leviosa. Mitä se menee? Leviosa. Kato. Häh. Noniin. Ei, sori. Mulla odotetaan tutoriaali. Ai tässä on näin paljon aikaa. Pau, pau, pau. Exploso. Noin. Noniin. Potato. Potato. Ai jaa, se, mä vaan tällä huvikseni. Joo, okei, sori, joo. No niin, joo. Mäkin. Back you devils! Professor! Professor Fig! Professor, where are you? This isn't good. Bro. Where am I supposed to go? What's happening? The wisps of magic seem to be That leading wasn't me somewhere. a microdose. Ah, that's where they're leading me. That glow again. Leviosa, not Leviosa. Osa. Lumos. Eiku. Revelio. I suppose I'm on my own. Sori, this mä time. vasta opettelen. Ka täällä... Jaa. Ai. Nyt joutuu vähän. Revelio. Okei. Onko sitä enempää kuin ei? Lumos. I need to align these statues with their reflections.
Perhaps I need to get them all to stand at once. Aivan. It seems I have no choice. I'm going to have to fight my way out of here. Crossing the streams. Potato! Lumos! Lumos! Voiko noihin käyttää tätä paljastus? Hold kolmio during protect to stun enemies with stupefy counter attack. Stun enemies take extra damage. Okei. No niin, asia kunnossa. Kokeillaan. Super potato. Alright. Oho, vähän liian ajoissa. Hätähousu. Ai sä oot vielas. Mene nukkuu. Stupefy. Noniin, fig. Viikuna. Jumalauta, joka paikassa jotain uutta, jännittävää. Kun toi Stupefy onnistuu, se tuntuu niin hyvältä. Joo, tulee mukava semmonen rytmi siihen taisteluun. Ihan hyvä idea. Saa nähdä miltä se maistuu 20 tunnin jälkeen, mutta katsotaan miten kompatti. Se mua kiinnostaa aika paljon, että miten ne kompatti pitäisi saada pidettyä mielenkiintoisena. Se mua vähän jänskättää oikeesti. I don't know. But I found this floating above that basin. Oh shit. That is no mere basin. That is a pensive for viewing memories. I wonder. Onks toi se kyyneleet? Kyyneleet tonne näkee muistot juttu. Follow my lead. Let's get fucked up. Onks toi Merlin? In place. Ei. The portkey is well hidden. Perhaps too well. Rockwood. I wonder if the path we've created may be impossible to Rackham. follow. It will only be impossible for one who cannot see traces of ancient magic as I can. Your ability to see what others cannot will not be enough, Percival. We are entrusting the one who embarks on this path with powerful secrets, with knowledge others will do anything to obtain. Yes. And if we are correct, Charles, the witch or wizard who completes the trials will have proven themselves worthy of that knowledge. And the responsibility. Exposition. We've done all that we can. Okei, nyt me tiedetään mikä meininki. Me ollaan todellakin chosen one. Mutta miksi? Oh shit, itsemurha, ei. That's what you're seeing. The glow that surrounded them. Yes, sir. Astonishing. Can I see?
Magic? Traces of an ancient magic, to be precise. The magic that Miriam had always believed existed, but could never. Miriam, and perhaps George, died in pursuit of knowledge that has been dormant for centuries. Okay. And you, it seems, are the key to understanding why. We were... It all looks rather different than it did a moment ago. Someone's coming. Who were they? I don't know. Oh shit. But, sir, you shouldn't be in here. Dark forces. I was right. Noniin. Ramrock. Seems my reputation precedes me. I was beginning to think no one was ever going to visit Rackham's vault. And why are you here? No need for that. Just give me whatever it is. Täällä on tuttu ääni tällä Runrockilla. Be bygones. Sir, they have the key to the vault. Choose your next words wisely. I only meant that the instructions to Vault 12 were quite clear. Oh shit, nyt kaveri hei. Sir, I must insist. I was to grant Ei oo sen access arvosta. only to one with the key. On viimeinen työpäivä. No niin. I have no patience for traitors. Now, where were we? I'm not giving you anything. Well, perhaps your young friend here will be more helpful. The fuck? Onks tää joku turvajärjestelmä? Bro. Liiku. Are you all right? Fine, sir. I've never seen so powerful a goblin. He seemed wholly unaffected by my magic. Where are we? It can't be. It seems those who set up the pensive, the locket, and the path to both wanted someone with your ability to end up here. Come. We have a sorting ceremony to get to. No niin. Ai että. Saadaanko reveal? Tin, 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 tin. Hetkinen. Elikkä saaks nää vapaasti käyttää mitä tahansa, mistä tahansa niinku leffojen musiikkia, kirjojen maailmasta, vai onko tää niinku leffa-universumi, et sen takia? Eikö tää ihan legit Harry Potter-biisi? Saa. Vittu miten hyvä juttu. Hyvä intro, hyvä tutoriaali. On koukussa jo. Mielenkiintoinen tällainen niinku Harry Potter noviisille tää perustarina. Aika vähän tommonen kliseinen, että vain sinä näet tätä muinaista taikaa, mutta se on semmoinen hyvä rakenne perus tämmöisen ympärille. Katsotaan mihin sitten johtaa eteenpäin ja millaisia hahmoja. Fig vaikuttaa nyt jo kivalta tyypiltä. Niin kuin legitisti voin tehdä mielellään hänen sivutehtävänsä. Että. Oh, good.
We haven't missed the sorting ceremony. Olemme saapuneet Tylypahkaan. I'm no expert, but Nyt on aika ottaa hattu päähän. that seems more appropriate. Now, I need to study this locket as soon as I can, but first I must contact the ministry. They need to know what happened to George and be warned of Ranrock. For the moment, I ask that you keep all that's happened this evening between you and me. Of course, sir. Thank you. Saman tien. Totta kai mä pidän salaisuudet. Mä valehtelen sun puolesta. Mä kuolen sun puolesta, tohtori Fig. Noniin. Tiedän, että hän on Simon Peck, eikö niin? Phineas Nigellus Black. Onko se Sirius Blackin sukua? Prepare yourself to meet the headmaster. Fig, nice of you to join us. Oh. The sorting ceremony's over. There were complications. Complications? Bro, It seems sä et edes tiedä, mitä me ollaan nähty. Goblins. I've no time for rumors, Fig, and I'm rapidly losing whatever patience I had left. Leviosa. If you're lucky, we might still be able to get you sorted this evening. Noniin. I'll be in touch. Ennen kuin mä valitsen sen hatun, chatti. Vaikuttaako se tähän peliin konkreettisesti isosti se, että mihinkä kämppään mä meen? Bro, toi oli niin Harry Potteri. Okei, hävetti. Milloin podcasti jatkuu? Tänä vuonna. Have a seat. Hyvä opossomi. Liity Hogwartsiin meidän kanssa. Muutama tehtävä asiakunnassa. Jokaisella tuvalla on omat questit. JT, älä huuda. Ravenclaw, ainakin erittäin kivat, mutta en oo pelannut. Muita en oo pelannut. Se on tupa, ei oikeastaan. Sori. Jantune, nice. Kiitos Jantune. Okei. Noniin. I can't wait to explore. I'm looking forward to exploring Hogwarts and the world beyond the castle and grounds. Pidetään ne tunnit in the low. Indeed. Much can be gleaned by having an adventurous spirit, but your professors have a great deal to teach you as well. Tomsuk, hei. Mitä täällä tapahtuu? Kiitoksia. Kiitos. I detect something in you. Ja nyt toimii nimenomaan. Nyt se motivoi. Te kuulette kivoja ääniä. Pistäkää lisää tulee. What is it? Aivan. Ambition. Me ollaan ambition. Is it ambition? I may seem single-minded, but it is important to go after what you want from life. Interesting. You've recently learned that you possess a rare ability. I detect a growing sense of ambition, an eagerness for power. Perhaps you belong in Slytherin. The sorting hat will take your choice into account when sorting you in the house. Slytherin house known for cunning, ambition and a hunger for power. Accept house, choose different house. Accept. Eikä trophy, naiset ja herrat. You belong in Slytherin! Hahaha. Oh, and one more thing. Due to the unfortunate injury on the pitch in last spring's final, this year's Quidditch season has been cancelled. Niin joo, tässä ei oo Quidditchia ollenkaan.
Ihan hyvä jatko-osaan sitten. Jotain keskitytty olennaiseen. You are here to focus on your academic futures. I'm sure you will have plenty to do before classes begin tomorrow. Olikohan sen tarkoitus missään kohtaa olla mukana, mutta ne vaan joutui leikkaamaan sen pois. Quite an entrance. It's Weasley. lovely to meet you. I'm Professor Weasley, would you be so kind as to show our new student to their common room? I shall see to it, sir. As I was saying, I'm Professor Weasley. Pleased to meet you. Pleased to meet you. As well, Professor. As Deputy Headmistress, it is my distinct honor to show you to your common room. Right this way. Cheerio. It's quite uncommon for a student to begin as a fifth year. It may be a bit of a challenge, but one I'm sure you're up for. Monta kouluvuotta ne käy I suspected Tylypahkassa? as much. This is the entrance to the Slytherin common room. 7. In order to enter, one must simply käy speak the järkeä. correct password. Käy järkeä. Aspiration. Eikä missään kohtaa... Very niin, well. joo, okei. 7. Aspiration. Mitäs sen jälkeen? Onko jatko-opintoja? Töihin. Niin. Heiluta sitä vandias. Olis mun huone kirjaimellisesti käärmeen takana? Thank you, Professor Weasley. You're welcome. Miksi mä oon täällä luolassa? Mikään Dracula on. Niin on. Velkoja makselee. Looks like everyone's gone. Better head to the common room. Noniin, nyt Tompsuka näkee Hogwartsia. Welcome to Hogwarts. Hieno. Revelio. I need to head to my common room. Sounds as I thought there was voices coming from nearby. Perhaps I should follow them. Kuullaan ääniä. I suppose some introductions are in order. Noniin. Introduce yourself to Imelda, Ominis ja Sebu. Tää chatissa Kapu oli Sebu-fani. Noniin. Mut sitä ennen me käydään tsekkaan tää. Pähkinöitä. Alright. That is not helpful. Se heti Sebu ekana. Me jätetään Sebu viimeiseksi. Parhaat viimeiseksi. On kyllä törky hieno. Jaha, toi joku badass. No niin, Reijas. Ugh, not going to move there, are you? Here, watch this. Don't say I didn't warn you. Checkmate. Told you. You should have listened to me. Ah, I know who you are. You're the new Slytherin, the one who barged in with Professor Fig last night. Interesting tactic on your first day, taking all the attention away from the first years. I'm Imelda, by the way. Shame I wasn't with you in Fig. I could have lured that dragon away. My skills on a broom are legendary. Tuo aksentti heitti mut niinku tripille. Mä tiedän, että täällä on myös amerikalaisia. Joku puhuu tolla tavalla.
We had it handled. We handled it. And I think Pipe down nimeltä. of a dragon. A broom would have been kindling. Not the way I fly. Perhaps one of these days I'll show you a thing or two about flying. I can teach you more than Kagawa ever could. Speaking of which, I'd like to get in some time on my broom before classes. Do you fly a lot? Do you have a lot of time to fly during school? I make the time. There's nothing like swerving through the spires of the castle and around the Quidditch pitch to clear the mind. Hän ei tiedä mistä hän on. Nyt täytyy sanoa, että kuulostaa Skotlannin aksentia välillä jollain vastaavalta. Onko tässä sillä lailla, että sä näille sivuhahmoille pystyy tekemään questeja ja sitten saa jotain loyalty-hommia? Onko tässä semmoista niin Mass Effect-meininkiä? Farewell then. Goodbye, Imelda. Nice meeting you. Imelda, sä oot all over the place. Mystinen nainen. Okei, katos kuinka tää badass on. Onks tää Malfoy? I think I heard one. Doubt mermaids find us that interesting. Ominous. Based on all the chatter when you entered the common room, I'm guessing you're the new 5th year. I'm Ominous. Ominous Gaunt. Nice to meet you, Ominous. Well, you certainly had a memorable arrival. Well, if I'm going to make my mark here, I had to start right away. You're definitely in the right house. Do let me know if I can be of any help. Eikö niillä ole mitään taikoja, though I doubt you'll need it. niin kuin, millä pystyy parantamaan sokeet? Ominis, Voldemortin sukulainen. Damn. Did you suspect you'd been Slytherin? Were you expecting to be sorted into Slytherin? Most certainly. My family on my father's side are direct descendants of Salazar Slytherin, one of the 4 founders of Hogwarts. Not something I'm especially proud of, mind you. He was obsessed with blood status, a pure-blood maniac. Unfortunately, most of his descendants do not fall far from that tree. Damn. Did that student say he thought he heard a mermaid? Yes, but I've never heard of a mermaid showing up outside our common room window. It is fun. Ainakaan vielä. Been known to keep some first years on the lookout for hours. Thank you, Ominous. Very nice to meet you. Pleasure was all mine. Don't be a stranger. Okei. Mä en vielä tiedä mitä mieltä me ollaan Ominuksesta. Jury is out. Sorry. Eka päivä. Noniin, Sebu. Can I help you? You're the new 5th year. I'm Sebastian Sallow. Sebastian tuli vähän hottina sillä, että valmiina nyrkit heilumassa. He was a friend of Professor Fig's who merely joined us for the ride. Still impressive. Dreadful way to go, poor fellow. Glad you and Fig are all right. It was dreadful, certainly, but quite an experience nonetheless. Interesting perspective. How did you and Fig manage to escape? It's all still a bit of a blur, to be honest. Didn't mean to press. You just get yourself settled. We can talk more later. What book were you reading? A spell book I picked up. Has a few interesting things, but not exactly what I was looking for. I'm sure you'll find out soon enough. But not every spell you may need can be found in our assigned textbooks. Sebastian myy vähän niitä. Off the shelf. Some spells aren't taught at Hogwarts. Which ones? Nähdään kujalla. Seems I may have met a kindred spirit. That is a conversation for another time. It was good meeting you. Good luck today. Is the new 5th year Slytherin in here? Professor Weasley's waiting for you just by the Sebastian on voittanut siellä kapun sydämen. Pepe valitsi rotupuhtauden säilyttämisen. Korjaan Petrus valitsi. Tää on kyllä nätti.
Valaistus on. Mitä mainioin. Meet Professor Weasley outside the common room. Ilomieli. Weasley! Good morning. Onko tässä romantiikkaa? Ready for your first day at Hogwarts? I've been dreaming of this day for a long time. Can't believe I'm here. Well, you are here. Make the most of it. You only have one first day at Hogwarts. Now, in light of your unique situation, joining us as a fifth year, you'll need to catch up with your classmates and not fall behind. Especially as you'll be expected to complete your OWLs at the end of the year. OWLs? Owls? Yes, your ordinary wizarding level exams. They will determine what type of career you can have when you leave here. After much discussion with the headmaster and the Department of Magical Education at the ministry, mitä kaikkia taika-ammatteja sitten on? Ja mitä nämä tekee tämän koulun jälkeen? Onko JK rolleri niin avannut yhtään, että miltä näyttää työelämä? Onko tulossa uusia kirjoja? Nuorten aikuisten kirjoja. Harry Potter ja ikuinen asuntolaina. Hyvää iltaa, Jyke. Tervetuloa. Kalsarit oli huonosti. Tuntuu pahalta. Näkyykö toi? Näkyy. I'm ready. Thank you, Professor, but what do you mean it will keep track of what I'm learning? Perhaps seeing it in action will answer any questions you may have. Walk with me and we shall put it to the test. This way. Onks mulla jotain special herkku? I certainly would have appreciated something like the field guide when I was a student. Using the guide will also train you to be alert to your surroundings. The guide will give you opportunities to practice your magic and educate yourself about wizarding lore. Do keep up. Do keep up, dear boy. Why don't you cast Revelio on that? Revelio. And see what details the field guide can provide. Kelpie statue guide pages. This statue depicts the Kelpie, shape-shifting water demon native to Ireland and Great Britain, which usually takes the form of long-maned horse, the largest Kelpie ever reported in the Loch Ness Monster. Is the Loch Ness Monster? Aivan. Lore, baby. You've just unlocked a field guide challenge. Your progress towards completing challenges appears here. Collect field guide pages in Hogwarts 1/2. Field guide challenges are the only way to acquire experience points or XP. The only way. Asia kunnossa. This is your wizarding level. XP earned from challenges increases your level and power. Your field guide tracks your current challenge progress. Select the challenge and continue. Jaha. Collecting your first guide page unlocked a new challenge category. New challenges you unlock throughout your adventure will appear here. Select field guide pages, continue. Each challenge has tiers. Special rewards unlock at each tier you complete, from appearance to critical upgrades. Mahku saada hienot rillit. Rewards must be claimed from the challenge menu. Come back often to collect rewards. You have okay. Saa kaikkea kivaa krääsää. No kiva, ihan jees. Kiva, että se sitoo kaikin tavallaan tohon yhteen samaan. Clever, isn't it? Keep your eyes open for more opportunities like that, inside and outside of the castle. Gotcha. Riippuen vähän siitä, miten tämä peli tästä nyt lähtee avautumaan, niin mä ajattelin, että varmaan olisi fiksua alkuun tykittää päätarinaa jonkin verran eteenpäin, että saadaan semmoinen hyvä, tiedätkö, siivu sitä taakse ja saadaan vähän niin kuin näitä Harry Potter merijalkoja allemme. Ja sitten vaikka ottaa yksi päivä sillä, että tehdään kaikkea sivuhommaa ja sitten taas jatketaan storya.
Mutta kuitenkin. Katsotaan vähän, miten tää tästä. Täytyy vähän haistella ja maistella, miten tää peli toimii. Your field guide contains a map of the castle. Open it up and find Central Hall. Oi. Aina arvostan 3D-kartta tämmöstä hässäkkää. Hogwarts is divided into two main areas. The left side of the map is where students and professors live and includes the house common rooms and the Great Hall. Aivan. Oi helmi. Pystykö pyörittelemään tota? Pystyykö tähän jotenkin zoomailemaan niinku? In this view you can see the flue flames available in that region. Green flue flames represent flames you have discovered, including your own house common room. Grey flue flames reveal the location of undiscovered flames. Aha. The right side of the map is where you'll find academic points of interest, including the astronomy tower, library and greenhouse. Select library. Professor Weasley has unlocked the central hall flue flames for you. Use R to rotate the map and fast travel to the central hall flue flames with... Okay. Flue flames. And here we are. Quite the time saver. These stairs lead directly to Central Hall. Tässä on kyllä ihan pari ihan vitun sairasta sivutehtävää. En tiedä, kuulostaako toi hyvältä vai... Always something happening here. It's the heart of the hive. Our King's Cross station, so to speak. That should be all for now. You'll be expected to attend both Charms and Defense Against the Dark Arts classes today. And I'd like to be sure you get to Hogsmeade as soon as possible to replace the supplies you lost on the way here. Piti just kysyä, että mikä on Hogsmeade? Hogsmeade, Professor. Hogsmeade is the only all-wizarding village in Britain and is home to an array of shops and pubs. You should be able to find all of the school supplies you require in Hogsmeade. You will also, I imagine, enjoy many a butterbeer there with friends in due course. Mä oon maistanut butterbeeria. On hyvä. What exactly is Defense Against the Dark Arts? Can you tell me more Darker about Arts. Defense Against the Dark Arts class? Defense Against the Dark Arts, as the name implies, focuses on how to defend oneself against the evils that lurk beyond these walls. A mastery of Defense Against the Dark Arts is required for those who aspire to become Aurors. Fortunately, we are lucky to have the ever-gifted Professor Hecat in charge of our students' education in that regard. Hecat. Charm class. What will I learn in Charms class? Charms. Exactly what you might expect. Spells, charms, jinxes, all terribly useful. I think you will enjoy Professor Ronan. He's a clever and entertaining wizard, and a talented teacher. Thank you. Thank you, Professor Weasley. A lot to absorb on your first day, and you have much to learn. Happily, your professors have agreed to create additional assignments Kiitos, kuningas. outside of class. You'll be up to speed in no time. Judging by your adeptness Jyselle, miten me ollaan pelattu? Ei me kauan olla vielä. Tutoriaali periaatteessa just taputeltu, että me just saavuttiin tänne tylypahkaa ja tässä vielä käydään läpi perusasioita. Että ihan ollaan alussa. My suspicion is that there's more to the story than a search for belongings and an extended trip up to the castle. Castle. Mulla on täällä skenet. Pain helvetia. Ok. I'm sorry, Professor, but I'm afraid that's all there is to it. Never tell them your secrets. Precisely what Professor Fig said.
speak of the devil, Professor Fig. Your ears must have been burning. Oh? Yes. You seem to have provided our new fifth year with a solid foundation in the basics of spellcasting. Ah, I'm afraid I can't take all the credit there, Professor. They've a rare aptitude for magic, it seems. Well, I'm just glad you both arrived in one piece. Perfectly good boats and carriages to Hogwarts, and you chose to fly in the path of a dragon. I wouldn't say I chose the dragon's path, Professor. Rather unfortunately, it would seem that it chose us. Very well. Enough chit-chat. I need to get to class myself. Might I rely on you, Professor Fig, to explain the details of the field guide's map? Of course. Thank you. Good luck today. And remember to use... Toistaiseksi tosi sulavasti mun mielestä peli liikkuu eteenpäin, niinku vie mukavasti eteenpäin kaiken puolin. Tutorialissa toiseen, avaa sopivasti koko ajan lisää. Hyvin mietitty tuo alku. Varsinkin jos se kohta päästään mutta vähän enemmän tutkii. Rupesi ehkä vähän tuntuu siltä, että... Katsotaan vähän nyt tätä. Complete three-side relationship quest. Okei. Kartta. Oh boy. Oh boy. First, okay. Okay, attend your first day at Hogwarts. Start your first day and it. Jep. Assignment relationship quests. Mä tykkään kyllä noista relationship questeista. Ne on mulle vähän semmoista hunajata, niin me joudutaan kyllä ne ehkä pelaa. Mä en tiedä miten muuten me sivusisältöä tahkotaan, mutta ei tässä oikeesti ole halo meininki. Onks näissä mitään niinku... Onks nää vaan kosmisia? Kosmeettisia. Onks nää kosmiset lasit? Vedetään kuin full Potteri. Why not? Ketä me huijata? Kosmiset lasit päähän. Ja murhaajahanskat. Heliä. Onks hattujakin löytyy? Hei, pieni tauko. Mä sain tästä idean. Hyviä sivutehtäviä, side-pusleja. Joo, hyvä pusleta maistuu aina. Pidetään pieni breikki, jatketaan kohta. Ihan muutama minuutti. Katsotaan toimiis mun uudet hienot napit. Kattokaa. Samaa paria hatut. Kyllä nyt on tuotantoarvoa jumalauta. Kiitos kaikille lahjoituksista ja tilauksista ja kaikesta. Katsotaan vähän, mitä täällä on huudeltu. Antaa juttuja, metatasollakin hyötyy, mutta voi myös aina vaihtaa siltä, miltä haluaa niin niiden näyttävänä. Se on hyvä. Jos tykkää jostain, mutta se ei anna sulle mitään buffia, tai sitten joku kuoleman ruma naamari antaa jotain, niin voi muuttaa, se näyttää kivalta näkymättömältä. Paras hankkia kaikki vaatteet, just näin. Tauskiko meille. Älä nyt, just striimin alkuun sanoin, en tiedä ollutko vielä paikalla silloin siitä, että jäin itsekin kuuntelemaan lockdownia, oli niin hyvä, pitkästä aikaa. Se on kyllä vaan kova biisi. Noniin. Neckwear, totta kai meillä pitää olla Stockmannin huivi. Ei pidä. Ei toiminut. Cloakit, roopit. Me ollaan ilman rouppia. Ei kyllä me ollaan roopilla toistaiseksi. Mutta nakun alla. Hell yeah boy.
Room upgrades. Flying mounts. No ei kai me nyt laitetaan niinku vaatteen päälle. Ota pelleilee. Paljon on kaikkea. Seurataan Figiä toistaiseksi. Tsekkaa Figi mun hattu. It's good to see you, Professor. And you. I was hoping our paths would cross today before you immersed yourself in Minä studies. tekeen syntiä. Did I hear you masterfully evade Professor Weasley's interrogation regarding our late arrival? I did my best, but I'm fairly certain she suspects that we're not being entirely forthcoming. Yes, nosy Professor bitch. Weasley is a brilliant and astute witch. It was right to keep the details to yourself for Sori, now. mun tää testata, We pystyykö... don't know where this path we've embarked upon, and she may feel obliged to share details Ei ole tarvittu with the skipata. headmaster. Piti taas testata, että pystyykö pausettaan näitä keskusteluja, mutta ei pysty. Good. Siitä Now, pieni miinus. As capable as you are, I believe the ability you possess obliges On hyvä, you että to be pystyy well skippaa. trained. Sitä plussa. Happily, you have the benefit of an exceptionally skilled team of witches and wizards to guide you. Speaking of guides, and so that I may avoid another not-so-subtle reproof from Professor Weasley, why don't I show you the clever enchantment we included in the field guide's map? Unfold it and have a look. Some quests are locked by spell or level requirements. In these cases, you will need to be the required level or have the required spells to activate the quest. Okei, selvä. New spells can be earned by completing professor assignments or as quest rewards. Aivan. Defend against the dark arts class. The field guide map shows Professor Hecat's class is in the lower section of astronomy wing. I could get lost in this castle. May I need to use the charmed compass to... Blah blah blah. Okei, no se voi olla... Ei. Me mennään sinne. The map is enchanted to help you find your way. Dark arts. Thank you. Niitä vastaan. Now, sounds like you've quite a day ahead, what with classes and a trip to Hogsmeade for supplies, including your own wand. You'll enjoy Mr. Ollivander. He's an exceptional craftsman and a good friend. Hakeen kamppeet. I shall reach out when I have more information about our mysterious locket. For now, focus on your classes and pay attention. More than your owls may hinge on the magic you are able to master within these walls. No. Expaa, itemeitä, questejä, shit, challengeja. Mennään katsoa nämä kuut nyt ensin. Mennään me tekemään sitten se. Vai pitäis meidän ensin käydä hakeen niitä kamppeita? Mutta ainakin sitä questejä ei näyttäisi olevan vielä tässä. Otetaan se questin aktiiviseksi. Kätevä. Vähän tutkii. Onko täällä aarteita? Et kannattaako täällä oikeesti
You can't No kannattaa tämänkin imagine takia. how inconvenient travel was before I invented flu powder. Ignacia Wildsmith. Sopiva nimi. Side quests are now available. Available side quests can be found inside regions of Hogwarts marked mustalla lipulla and discovered by exploring the world. These quests reward XP but do not advance the main story. Hence the name. En mä oikein. Kissa, pystyykö selittämään? Nice. Nice. Löytyy vaikka mitä. No niin, sit tutkitaan. Miau. Op. No niin, näytäs nyt se reitti. Kerätään floomit matkalla. Well. Peeves. Peevesillä on hetki menossa. Pystyykö täällä juttelemaan? Ei kaikkien kanssa. Revelio. Peeves! Mikä sä oot? Missä sä oot? Upea valaistus. Olikos tää Unreal 4:lla väsätty? Vai oliks tää ihan oman moottori? Miten mä muistan sitä? Voiko joku checkata? Ei vaan, me heti eksyä. Piti mennä tänne. Aivan se merkkaus. Noniin. Tekee mieli tutkia. Mennään tarinaa eteenpäin. Oh shit. Hyvä Sebu. Professor Hecat! Perhaps you'd be good enough to blast each other to pieces on your own time. I get new students every year, but I only have one Hebridean black skull. It was a token from the Great Poacher Raid of 1878. No doubt you've heard of it. Now, you may be asking yourself how an old woman like me single-handedly took out the largest poacher ring in eastern Wales and lived to boast about it. Knowledge. All right. To the wise, age matters. Unreal 4. No niin. Today we will review a spell that has saved me from death at the hands of Professori Hecat näyttää ihan Studio Ghiblin mummohahmoilta. Kyllä tiedätte. Aina kun ne tekee mummoa, niin näyttää tolta. A surprised opponent is a weak opponent. Care to defend yourself, Master Pruitt? No? One thing I've learned as an unspeakable is the value of simplicity, especially in the heat of battle. Now, let's practice what we've just learned, starting with something small. Levioso. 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 Tuo Pruitt on Wesleyn äidin puolen sukua. Now, let's try something a little larger. Nice. Sieltä tulee kuin apteekin hyllyltä. Oma Wikipedia paikalla. Potteripedia.
Let us begin with the basic cast. No niin. See how the dummy deflected your cast? This time, cast Levioso first, then the basic cast. Remember, a surprised opponent is a weak opponent, as Master Pruitt so artfully helped me demonstrate earlier. Jos mä tästä pistän ne niinku sellainen. Nää varmaan aukee myöhemmin sitten nää. Protego. Miten se kästää sen levio? Miten se kästää sen? Breakthrough yellow cells with control spells like levitation spell Levioso. Levioso, go! Now, Gotcha. the basic cast. Well done. Tuo on ihan hyvä, että se tulee tuon saman napin takaa. Se ihan fiksu, kun se vaan niinku oivalta. We'll start with you two. Duelists, take your marks. Time for a proper Hogwarts welcome. Now, I want a fair duel, using only Levioso, basic cast, and Protego. You may begin. Right, no niin. You're going down, boy. This should be easy. Protego. Protego. Levioso. Takes things. Oi, Sebus. Oi. Let's just say I'm a quick learner. I do enjoy a lively duel. Oi. Vähän sitä viedään. To anticipate your opponent's next move. Use the basic cast when your opponent's guard is down. You're good. How perceptive. Stupid. Watch your opponent for signs to attack or defend yourself. Not bad for a beginner. You give as good as you get. Sebastian. Wrecked. Ihan täys. I put you on the spot, and you rose to the challenge. Points to Slytherin. Thank you, Professor Hecat. Glad to have the opportunity to practice. If what I've seen today is any indication, we can expect great things from you. I demand excellence from my students. They are capable of achieving it, and they must achieve it. A classroom duel is one thing, but battling dark wizards, or as ever more likely, goblins, is a different kettle of Grindylows entirely. Understood, Professor. So, I'd advise you to keep practicing whenever you can. Perhaps Mr. Sallow will have some ideas for you. Again, well done today. I shall reach out soon with additional assignments. Nice. All right. That's enough spectacle for one day. Class is dismissed. I'd hate to face Professor Hecat in a duel. If you know the right spells, it's dark wizards that'll fear you, not the other way around. Okei, rauhoitu, Everett. You drilled Sebastian. He's strong competition. Well done. Huh. Always thought Levioso was for first years. Not anymore. Not anymore, baby. Not anymore. Oh, I'm not much for dueling. I prefer to keep things friendly. My man. Hetkinen. Revelio. I got you now, boy. The large dragon skeleton that hangs in the defense against the dark arts classroom is allegedly a trophy taken by Professor Hecat after she single-handedly defeated one of the largest poaching rings in eastern Wales during the Great Poacher Raid of 1878. Badass. Yes. Level 2 lokki. Onko tässä picklokkausta, lockpikkausta? Ei vielä. No. Whoa, sorry. Nice work. I enjoyed that. Well, that duel was quite something. Everyone will be talking about it. It was certainly good practice. Practice?
Felt more like I was dueling an expert. Didn't expect a new student to be so deft with a wand. Then again, perhaps this wasn't your first duel. Okei, eikä mitään paniikkia sen lockpikkauksen suhteen. I've had my share of wand combat. Vaihdellaan. In fact, it was. Perhaps I have a knack for it. Be coy if you like, but I know better. Magic requires intention and talent. Sori Sebu, me ollaan nyt pimeällä polulla. Perfect fit for a certain exclusive, Gay enough. unsanctioned dueling organization. Sounds suspicious. Mennään vähän. Saanko sitä rahaa? Maksaako siitä? Count me in. Excellent. Knew I was right about you. If you want to get the most out of your time at Hogwarts, you're going to need to break the rules now and then. Jaha. Whether it's joining a secret dueling club or sneaking into the restricted section of the library, you just have to be clever enough not to Opettaja kirjaimellisesti Thank you, Sebastian. metrin päässä. I'll keep that in mind. Good. Pleasure chatting with you. I'm sure I'll see you soon. Sebastian doesn't give a fuck. We'll see if your performance today was sheer luck or actual skill. Look for Luke and Brattleby near the clock tower entrance. If you're interested. Till next time. Noniin. Se on tunti oli taputeltu. I should speak with Luke and Brattleby about the secret dueling club. Ei, mennään Charms Classiin. Ylöspäin. Skip it away now, skip it away now, seuraava tunti kutsuu. Mietsi, jos aina käytävillä istumassa. Jos oikeasti löytyisi velho Alberi, nuori velho Alberi, niin se olisi tuossa penkillä. Jälleen kerran. Kummitukset tappaa toisiaan. Vielä ylempänä. Professor Ronan tends to go on a bit. We sometimes have to remind him to finish the lesson. Some of us don't necessarily want him to get back to the lesson. Contemplating my orb. Here, behind you. Todellakin. There is an Leviosa. seat here. Thank you. Hello, I am Nettie. Nettie. So you are the new student. Have you met Professor Ronan yet? Ei vielä. Noniin. Shall we begin? Hassuttelija. Welcome to year 5 of charms. Now, this will be a crucial year in your education on the art of charm work. But I am confident that we will take hold with the passion and rigor requisite of such a challenge. Right, now everyone, please open your textbooks to page 517. But before we begin, can anyone here tell me the difference between the incantations of the color change and growth charms? Anyone? Anyone? I am afraid it is too late to study now. Damn. My, the summer months must have really taken a toll on you all. By the looks of it, you all spent your holidays practicing Obliviate on one another. Do you even remember how to perform a basic summoning charm? Well, it seems that we are in dire need of review. Everyone get into pairs and take positions on opposite sides of the classroom. Now let's put those textbooks to use as the blunt objects you so believe they are, and
take turns summoning them out of one another's hands. Only one book will be needed per partnership, Miss Dale. Thank you. Get into place now. Accio. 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 That is not bad. You are a swift learner. I see a lot of potential, but remember, potential is nothing without practice. Keep at it. You might just rival Miss Onai here. Jaha, hän on niinku luokan primus. Well, as you all seem to have the basics down, and it is an exceptionally lovely day, I was thinking that we might have ourselves a little excursion outside for a spot of fresh air. After me! Mä tykkään, että ottaa oman aikansa näiden professorien kanssa tällä. Pääsee oikeasti tutustumaan. Hyvin rytmitetty. I've always found that fun goes hand in hand with mastery, as I'm sure the Quidditch players amongst us would agree. So, what better than a bit Joo, mä of menen sport takas Leviossaan. to put our prowess with the summoning charm to the test, right? Jaha, oh shit. Pääsee tässä rakentelee. So why don't we have our newest student start us off? Noniin. Onko aamulla röitä? On. Röitä on. Röihin mennä. Very simply, cast Accio on one of the spheres and relinquish your charm at the last possible moment. Now, excellent control there. That's it! Splendid! Accio jees, Accio jees. Points to Slytherin. But there's certainly no sport in playing without some friendly competition. Miss Onai, would you care to give our new student a bit of a challenge? Come on up. Tappelu, tappelu. You'll be the blues just as before, and Miss Onai, you are playing red. Clear? Yes, sir. Okay, you first. What's this? Okei. Aika vahva alku. Noniin, Petrus. Hei. Tiedätkö sä kuka mä oon? Tiedätkö sä vittu kuka mä oon? I know everyone is watching, but try not to be nervous. You are doing quite well. Oot oikeassa. Mä koitin vaan peitellä mun heikkoa epävarmuutta. Happens to the best of us. Let us see this. Peli ei oo vielä menet. There we go. I got this. Ei! Joo. Yes. Very good. Here we go. Tuleeko täydet pojat? Fair enough. Oishan tää nyt pitänyt handlata. That is how it's done. Accio. Akkio sentään. Brilliant. Kuinka painava toi on? Onneksi olkoon natsas. Hyvä peli. Let us make this a bit more interesting, shall we? Krahasta. I think we are well past interesting at this point. I'll say. Enough chatter. Focus now. You will need it. No This niin. round settles it all. Jaha, noni. Watch this. Okei.
Ei! Miten niin? Se on enemmän 50 puolella. Sanova. Oi, menee tiukoille. Mä tuijotan sitä. There we go. Noniin. Ratkaiseva. Splendid! In your face. Very good, both of you. Well done. Ai että, parin viikon päästä pääsee taas Tampereella tuulensuuhun. Ehkä. Itse asiassa mä tänään mietin sua, kuningas, tuolla kaupungilla, kun kävelin pakkasessa ja menin siellä kun ravintolan ohitte, niin tuli oikeasti mieleen, että vieläköhän sä täällä käyt pyörähtämässä syömässä, että täällä meillä on kylmä. Voin kertoa. Tehdäänkö sä paleleen täällä? Thank you, but I've been holding my own. Tuulensuu on kyllä hyvä. Mä oon muutaman kerran siellä käynyt ja aina on toimittanut kyllä hyvin. Before I knew it, we had left Uganda and were halfway around the world at a new school in a new country. This may seem an odd question, but is magic the same there as it is here? Mostly, yes. But I did have to learn how to use a wand when I arrived here. Hardly anyone at Wagadu uses one. You can cast spells without a wand? Oh, yes. I find wandless magic to be much more instinctive. Nice. En mä tiennytkään, että tässä maailmassa pystyy myös ilman sauvoja taikoa. Siistiä. That I am growing quite fond of using a wand. It seems very dramatic. Is Wagadu a castle like Hogwarts? Its address is Mountains of the Moon. It is not so much a castle as a beautiful edifice carved out of the mountainside. I remember the first time I saw it, the mist was so thick I could hardly make out anything at all. And then it just materialized before me, this enormous school that seemed to be floating in midair. Is Wagadu much bigger than Hogwarts? Wagadu School of Magic is the largest wizarding school in the world. So yes, bigger than Hogwarts. But it never seemed tää peli nyt or overwhelming to me. Niinku kanonia? It always felt like home. Täysin. Vai onks tää niinku rinnalla sitten niinku, miten se menee? Tai onks tää Wagadu niin oikea paikka niinku niissä kirjoissa esimerkiksi, nyt on mainittu koskaan vastaavaa. Voidaanko mennä häneesin peli, mikä sijoittuu sinne? It's nice to learn about another wizarding school. Thank you for asking. Siis I do miss Wagadu, but I am glad to be here. Mun mielestä näitä pitäisi laajentaa uuteen kouluun, uusia nuoria, uusia tarinoita. Let's fucking go. Ihan sama, kaikki muukin on tuotetta, niin miksi ei tääkin? Puserataan sitä samasta tuupista vittu kaikille. Lisää vaan. A word, if you would. Well, you'd be using it on clothing, to be precise, Sebastian. You know... Revelio. Hei, mikä kilahti? Professor Ronan reminds me of my grandfather. Loads of wisdom. Tää jäpä on niin Potteri. Tää on sen näköinen, miltä Potteri näyttää tyylin kirjoissa.
brother learned the summoning charm, it was constant Accio this, Accio that, cutlery flying everywhere. Ei kiinnosta, sorry. Bye. You wanted to speak with me, Professor? I did. I trust your first charms lesson lived up to expectation? Well, an outdoor competition wasn't exactly the lesson I was expecting, sir. What charm is there in the expected? You did well, managing to best as gifted a student as Miss Onai. Thank you, Professor. I enjoyed the match. Miss Onai is always a fierce competitor, though I sense that she is a bit distracted of late. Now, Professor Weasley has asked your Ronen haluaa päästä juoruilleen. instruction outside of the ordinary curriculum. Expect to hear from me soon regarding a special assignment that I am preparing for you. Let's cook. Breaking Hogwarts. Nice. Nonni. Hello there. You're the new student, aren't you? Hetkinen. Mikä se on? Teekö mä sen oikein? Wow. Teekö mä sen oikein? Pitääkö tähdätä siihen? Teekö mä sen oikein? You wanted to speak to me? Samantha Dale. I've been eager to meet you. You're the student everyone's been whispering about. Onks tää joku journalisti? First day's going well. You certainly seem to hold utelias. your own in charms. Wasn't too challenging. Thank you, but it really wasn't all that challenging. My brother William would tell you not to be so humble and to trust your abilities. Then again, Mua skämmätti. Ei se mitään. overconfident in his. Onks mulla sitä spelliä jo? Ei taida olla vielä. Charms homework. I find Professor Ronan's lessons a bit more challenging than you do. Okay. Jaha, tästä täällä poltellaan. Kissa. Nearly missed exams one year. We were so engrossed in our butterbeers. Akki ottoi kirja, hän huusi. Mikä kirja? That's absurd. You could pretend the werewolves join the goblins in the uprising. Bro. Ei kun kato jo, tossa näkyy. Ei kun hetkinen. Toi. Miten se Akkio tehtiin? No. Heti unohti. Nice. Voi ei. Nyt mä joudun kerään ne kaikki. Fuck. Nyt mä joudun kerään ne kaikki. Eikö niin, meillä oli jotain uutta inventoorissa, jotain hattua ja muuta. Eiks niin? Gearissa siis. Näyttääkö se jotain uutta, jos... Eiku ne lasit. Eiku mitä? Eiku missä se... Eikö se avattiin siellä... Bro, tässä on morjes. Mitäs nää nyt on? Niin nää on näitä. Joo. 150. Oi, ihan hieno keippi. Nämä hanskat on kyllä niin rumat. Mut jos ne on hyvät, niin vedetään hanskaa. Vai tule... What? Mä ymmärrän, että se lataa tohon mappiin, mutta ärsyttää. Gear appearance reward, joo. Where? Joo. Kattoo ruutua, niin joo. No niin, täällä. Täällä olisi niinku
Joo. Ei nää on kyllä niin. Ei kun nää on kyllä käärmeen nahkaa. Aika badass. Mennään liskokäsillä. Okei, nyt, joo. Se on just näin. Kuusakat saat ihan oikeassa. Anteeksi, miten... Tää täällä tapahtuu. Siis onks toi hullu hatun tekijä? Beeves itse. Pystyis mä sen akkioimaan? Level 1 on okei. Fuck off. Fuck off. Weasley after class. Well. Weasley. Alkaako romantiikkasivujuoni professori Weasleyn kanssa? Sitähän mä toivon. Klassikoita. Kaaosta. Onks toi... Aina tulee toi ääni vai... Kuuluuko toi kilhahdus vaan silloin kun se spottaa jotain myös? Vai onko se vaan, että sä teit sen tai Detective Vision tyylisesti? Witcherin senssi, Katso, siellä näkyy jotain. I can sense it. Winds howling. Ja ihan hyvän aikaa näkyy toi. Ei mitään paniikkia. Revelio. This fountain in the Transfiguration courtyard has a likeness of Wyvern on top of us and serves as a relaxing place for students to gather. Despite rumors to the contrary, possibly started by Sir Cadogan, this is most assuredly not meant to be the Wyvern of Vue slain by the lively knight in spite of himself. XP:tä puskee. Se näyttäisi, että täällä olisi joku tommonen arkku. Missä se arkku? Onko se niin alhaalla? No. Sori, mulla on toi mun pädi tossa vähän mun ruudun edessä, niin mä en näe ihan täysin minimappia. Ehkä mä olisin siirtää sen vaikka tuohon vähän keskemmälle. Noniin, kato. What about the room, Professor? Noita tonttuja. I was thinking the same thing, Deke. Perhaps you could help. Oh, excuse, Deke. Excusez-moi. Ah, there you are. Ei se kyllä hyvä tossakaan. I trust your first classes went well? They did, Professor. I heard as much from Professors Hecat and Ronan. Seems Professor Fig taught you quite a bit before you arrived. I'd wager there's a good deal more to your travels here than what you've told me. Isn't there? Nothing more, Professor. I see. Me ei olla mitään I'm trying to snitsejä. get a sonnet from a streeler. Regardless, you must continue to build upon what you've learned. No niin, In selvä. that regard, I've asked your professors to help hasten your progress with some extra assignments.
What? More work? I'm not sure I have time for extra assignments, Professor. You shall find the time. You'd be astonished to know just how much you don't know. In fact, Professor Ronan will meet you outside momentarily to assign your first one. Now, regarding the trip to Hogsmeade I mentioned earlier, we've arranged to replace the supplies lost on your way here, including seeds, potion recipes, and spellcrafts. Thank you, Professor. And Mr. Ollivander will connect you with the perfect wand. You've managed your classes well with a borrowed wand, but you'll find the magic you cast with your own wand to be far superior. Professori Weasley saa maistaa mun perfect wandia. Se oli ensimmäinen ja viimeinen tämmönen sitten. Tälleen 2 tunnin pelaamisella on mitä mieltä tästä linnasta ja sen yksityiskohdista, vaikka et ole edes raapassu pintaa. Se on se vakuuttavin aspekti mun mielestä tässä. Tää jotenkin paikan tuntu on käsin kosketeltava. Ennen kaikkea upea valaistus tekee niinku vaikutuksia ja kaikki nämä materiaalit ja pinnat tuntuu tosi hyvin tehdyiltä. Et ihan niinku Hogwarts. There's an Ollivanders in Hogsmeade. There is. En malta nähdä, että miltä ne ulkopaikat näyttää, että kuinka hyvin se pysyy se taso, mutta Hogwarts on vakuuttava toistaiseksi ja tosi paljon vaihtelua jo pienellä alueella ollut, että katsotaan mitä kaikkea täältä vielä löytyy. What's a spellcraft? I've never heard of a spellcraft before, Professor. What is it? A spellcraft is a recipe of sorts used when conjuring objects. I shall explain more about them when you begin working with transfiguration magic. Transfiguration magic. Can you tell me more about the potions shop, Professor? J. Pippin's Potions stocks a wide array of potions ingredients, Full of a although they rarely sell recipes. Professor Sharp asks that they have a couple of particular recipes on hand for you. No kyllähän nyt on. I'm eager to get to Hogsmeade. Very well. I'd like you to make your first visit to the village with a classmate. Help you get your bearings. Saanko mä valita? Perhaps Sebastian Sallow or Natsai Onai. I've noticed you spending time with them. Sebastian on kyllä mun main man siinä mielessä, että Sebun kautta saa kaikkea häijyä. Näti on vähän liian, tiedätkö? Ei. Sebulla mennään. I'd like to go with Sebastian. Glad to hear it. Mr. Sallow is a capable young wizard, and he knows the area. He'll keep you well clear of any of Victor Rookwood's undesirables en route. Rookwood? A rather unsavory local. Best to avoid him and his associates, including his right hand of sorts, Theophilus Harlow, if you can. If you can. Once you've finished Professor Ronan's assignment, your friend will meet you at the castle doors. No time to waste. The sooner you complete your work, the sooner you can enjoy a butterbeer at the Three Broomsticks. Kuulostaa suunnitelmalta. All right. Speak to Professor Ronan to receive first assignment. Assignments are types of quests given to you by Hogwarts professors that, when completed, reward you with new spells. The reward for completing your first assignment will be the mending charm, Reparo, which is required to complete other quests. You can track assignments and their progress in the quest menu of your field guide. Gotcha, boy, I gotcha. Mennään sitten. Kissa. Kannattaa revelio. Joo, hyvä kun sanoit. Unohdin, että varmaan joka huoneesta, joka luolasta, joka rööristä löytyy jotain, niin mä ainakin tekisin. Revelio. Tämmönen ääni kuultaisi. Siinä. This partially transfigured teacup, likely the soon-to-be reversed error of a second year, serves as a cautionary tale for those students who do not take seriously the complexities and dangers of transfiguration. Voi rotta raukkaa.
Liikkuuko se häntä? Rahaa lojuu ympäriinsä. Revelio. Apua, tosta tulee niin vainoa haraseksi. Ah, there you are. You have a new spell to teach me, Professor. Indeed I do. Let's cook. And an exceedingly useful one at that. The mending charm, Reparo. Fixes things right up, makes a broken object good as new in the blink of an eye. Mut silti nää ei pysty niinku parantamaan sokeita. What's the catch here? As Professor Weasley mentioned, I am not the only one who will be teaching you spells outside Ei of vaan class halua. in an effort to catch you up with your Sehän siinä peers. vittu julmaa A onkin. number of your professors have agreed Sorry, to sorry. do so as well, but first, No, sun kortit. each shall ask that you complete a few preliminary tasks to hone your magic. I have arranged some for today. See them through and report back to me. We will have you casting Reparo in no time. I see. What is the purpose? Why must I first complete tasks to learn Reparo? No lesson Come on, old man. can compare to first-hand experience, and these tasks should provide you with just that. Such experience is invaluable when mastering any new bit of magic. I'll start on the task right away, Professor. Heti nöyryt. Search-areasta on the minimum representation. Find the quest objectives. No niin. Accio. Got it. Got it. I fucking got it. I have it. A flying page must be around here somewhere. Where the fuck is it? Some kind soul help me. Sivutehtävä. Zenobia Nook. Are you alright? Don't you know who I am? Zenobia Clearly Nook, not. the girl whom everyone at school hates for no reason. Damn. Everyone hates you. Why? Because Hogwarts is full of bullies and spoilsports. Leander Pruitt's one of the worst. That no-talent moon mind. Ooh, I moon wanted to mind. make some new friends, and so I brought my collection down to the common room. My gobstone collection, that is. I was hoping someone would want to play. Are you familiar with gobstones? Little balls, like marbles. Grand game. And if you lose, they spray you with a foul-smelling liquid. I haven't much interest in a game that sprays you with odors. Only if you lose, which I never do. Or at least, not often. People can be so cruel. Just because they're sprayed all over with smelly gobstone spit, it's their own fault for losing. Näkemys. Imelda is one of the worst losers. Everett and Astoria are terrible as well. And now those poor losers have taken my gobstones and hidden them in very high places all over the school. Oh shit. I have done the same. Sounds as if you caused the smelly situation and they responded accordingly. I didn't make the rules. Anyway, I can't work out how to get them back on my own. I don't think I know the necessary spells yet. I need someone, perhaps a selfless and talented fifth year to help me. Meitä on helppo manipuloida. You don't have any Haven't friends. you any friends at school? Not really. Natty said hello once, but not a word since. Do you have any suggestions on how to get your gobstones down from their hiding spots? If I knew that, I'd get them myself. Whoever hid my gobstones that high got up there somehow. I'll see what I can do. I'd appreciate the help. If you do find all of my gobstones, do come and see me again. I'll be back to playing Snake Pit and Jackstone by myself in no time. Ok. Teepä se. Ketä on?
Don't get too cocky simply because you had one victory over Salad. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Revelio! Jos toi ei oo gobstone, niin ei mikään. No miksi toi käynyt tohon sitten? Revelio! Why not, bro? Lumos! Levioso! Eiks mä vaan osunut siihen? Accio! Bro. Vai tarvitsi joku eri taija, mitä mä enää vielä... Paitsi mä haluan tehdä se tehtävää nyt. Miksi se aktivoitu itsestään? Me halutaan reparo. Me halutaan reparo. Siellä. Accio! Brilliant! I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's I completed the assignments, Professor. I'm a good boy. You clearly know your way around basic charms. Let us give the old mending charm a try then, shall we? Remember to be deliberate in your enunciation and movements. I want to see some vigor. Now, wand at the ready. Yes, sir. Yes, sir. Sauva esille. Your wand is a conduit of your magic. Oh shit, se tulee sieltä. Kyllä kato ennenkin sauvaa käsitelty. Moro Fyrni, tervetuloa taikujen maailmaan. The mending charm reparo can be used to mend broken objects and pieces. Aivan! No tämähän avaa vaikka mikä. Mikä se eka oli? Onko se luuraanko? Mennäänkö me testaa heti sitä siihen? That's it! Very good! If you would like to practice mending something, have a go with that broken statue in the alcove by the water. It allegedly symbolized heartbreak. Perhaps a jilted lover thought it too accurate and lashed out. Pääseekö tonne? No. I'd better keep an eye on high places around the school. Sitten. Ei. Alright. Niin kato tätäkin. Niin kauniisti valo liipuu tuolta. Täyttää tämän huoneen. Hyvin realistinen, mutta silti tyylikäs. Morjes, ei yhtään creepy. Joo, hetkinen. Ei mitään, no niitä, joo. Noita sivutehtäviä, joo. Lumos. Levioso. Accio.
Reparo. Revelio. No joo, mystistä. I had an awful time in potions the other day. Someone had scribbled all over the pages of my book of potions. The margins were as black as soot. And it was a copy from library. Scribner's going to have me. Ei oo helppoa koulussa. Have you ever noticed in potions that the girl who sits in the corner almost always nearly melts her cauldron? I find it quite disconcerting, and Sharp doesn't even raise an eyebrow. Yet I drop one nettle too many, and I get the stare of the. Well, fancy meeting you here. Jos ei tää oo Dark Souls-referenssi, niin ei mikään. Accio. Revelio. Ehkä se ei oo. This set of armor belonged to Sir Skagglethrope, the heedless who unwisely challenged a mountain troll to a game of musical chairs. Damn. Miettikää, siellä se on vieläkin sisällä. Vieläkin sisässä. Moro Sebu. Hello, Sebastian. Noniin. My new charge. Charge? I'm told you're in dire need of supplies, and I'm to accompany you into Hogsmeade for them. Noniin. Is this your first foray into the village? Todellakin. It is. I haven't left the castle since I arrived. Tsekakaa mun hanskat. Well, Ne hienot. I shall endeavour to be the very best of guides then. Hogsmeade's a charming little place. Charmed. Self-contained too. We should be able to find you everything that you need. Shall we? We shall. Noniin, nytkö aukee? Isommat tontit sitten, noniin. Petrus ja Sebu. Ai että. I was glad Professor Weasley asked me to join Tästä you tulee today. vielä kaunis tarina. As am I. Thank you, by the way. Of course. You're the only one who's ever bested me in a duel. The way I see it, I'd be wise to keep an eye on you. Mhm. Speaking of Weasley, she seems to have taken quite a shine to you. Has she? That's nice to hear. I'm still Todellakin. surprised that a professor would entrust me with anything, given my detention record. Spend a lot of time in detention, do you? Just enough to keep me well-rounded. What the Revelio. On hyvän näköistä. Speaking of detention, this trip to Hogsmeade might have saved me from one. Glad I could be of service. Madam Scribner, the librarian, was on the hunt for me, as is often the case. Professor Weasley came to retrieve me, and I was able to convince old Scribner that I had somewhere to be. Sebu on tommonen So how did kettu. you manage to get on the librarian's bad side? Well, I suspect it's a matter of differing opinions. She thinks I shouldn't be allowed in the restricted section, and I, on the other hand, am inclined to disagree. Oh, just one moment. This is an excellent spot to gather lacewing flies. They're pretty to look at. Oh shit, lisää kerättävää. They make a powerful potion ingredient. No. No, voi ei. Ei. Lumos. Accio. Reparo. Oi vittu.
Ei. Kerättävä. Sebastian, et sä kertonut mitään, täällä on kerättävä. Ei perseen. Mitä me nyt tehdään? Mitä mä nyt voin itselleni tehdä? Mutta kun ruveta kerää näitä kaikkia. Kato. Quite a sight, isn't it? You certainly don't see that every day. Well, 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 well. The hippogriffs? Absolutely. Likely already named them too. Prance, Hoof, and Sugarfoot. Oh. To the left is the Forbidden Forest. Out of bounds to all students. Oh, hence the name. Precisely. They think it's too dangerous. I think they need to have more confidence in our defensive abilities. Revelio. We can see Hogsmeade just past those ruins. Joo, ihan hetki nyt vaan Sepu, mä käyn vähän kattoo. Oh shit, oh shit. Tää on kuin Battlefield-taistelu, Tanner. Älä hylkää Sepua. Katsotaan ihan piruuttaan, että niitä graffa-asetuksia. Täällä on performance päällä. Fidelity with ray tracing ja fidelity. Katsotaan ensin fidelity. Ruudun päivitys tippuu puoleen. Nyt kato, nyt rupes lataa. Noniin. Okei. Fucking hell. Joo, näihin ulkomaisemiin tää kyllä tuo aika paljon. Jeesus, tää ruudun päivitys. Katsotaan nyt sitten vielä toi ray tracingkin, että do not reboot. Joo, ei me vielä sitten. Mennään performansella. Silmä kiittää. Mutta kasvisto putosi vähintään puolella. Ja geometria meni simppelimmäksi ja valaistus vähän. Joo, ihan jees. PC:llä varmaan aika upea. It is that. I've been there 5 years and barely scratched the surface. Loads to see, places to discover. Oh? Any you'd like to share with the class? Mitä käy kauaksen agentiksi? Et sä voi tässä sellainen niinku ruveta, ei tapahdu mitään. Ei oo GTA. Oho. Jännä sillain niinku, vaikka ei oo leffoja montaa kertaa nähnyt, niin jotenkin, kyllä tää niinku tunnistaa, no jumalauta. Kyllä tän tunnistaa tuttuja maisemia, tuttuja visioita. No niin Sepu, let's go. My bad. Otetaan tatit mukaan. Tatti ja messi ja menoksi. Thestrals pulling a carriage a bit grim. Though I suppose most people don't actually see them at all. Niin ne on kyllä häjyn näköisiä otuksia. Unfortunately. Akio, you've seen quite a bit yourself firsthand too. Most notably that dragon attack. Hopefully the rest of your year isn't as eventful. Sori, mä juoksen sen kirjan, että mä tiedän, että se on tuskasta katsoa. Mutta me mennään nyt vähän tarinan kokeellisesti päässä. He's the Hogwarts caretaker. Looks a bit worse for wear. Hello, Mr. Moon. Have you met our new 5th year? Pleasure. You might want to turn back, Mr. Sallow. Turn and run. Kello on mitä aamulla 10 jotain päissään täällä. Big as saucers. What did, Mr. Moon? Demi guys. Ugly and airy and terrifying. I shall be at the castle where it's safe. Good luck to both of you. A demi, guys. I don't know what he's putting in his pumpkin juice, but he's obviously had too much of it. I've never seen Mr. Moon in such a state. Moonshine.
Mä larppasin tätä silleen, että jos lähti kylille, niin sitten pukeutui vähän kasuaalimmin ja koululla sitten viittaa niskaan nöyränä. Ei. Saatan varastaa ton idean. Joo, mä tykkään tuommoista extra shitistä kyllä. Esim. Mass Effectissä aikanaan tuli aina. Vaatteet piti olla mintissä. Ensin kun tultiin takaisin Normandille, niin kasuaalit vaatteet päälle. Ja sitten kun lähdettiin tehtävään, niin vähän proper attairia sitten. Joo, just oikein. Joo. Sori Sebastian, mä vähän keräilen tässä samalla. Mr. Moon is quite the character. Moonstone. My sister Anne thinks he's lovely, but I'd say he could improve a bit as a caretaker. Oh, is your sister a Slytherin too? She is, or rather, she was. She's not well at the moment, but she'll be better soon and back at Hogwarts. Noniin, nyt nähdään. Otetaanko oikein koko komeudessaan? Pistetään Fidelti päälle. Kävellään hitaasti, nautitaan. Honestly, if one could bottle the magic of this place. I don't know if it's the shops or the people, but there's just something about Hogsmeade. We all flock to it like moths to a flame. Tulikos tää muuten edelliselle sukupolvelle kans, vai oliko tää oli Pleikkari Vitoselle ja Series X:lle? Onko se Series X:lle? So how would you like to do this? Weasley told me you had a list of things to get, a wand and some other bits. Yes. Tuleeko tässä talvi? Vähäsi. Niin joo, tässä varmaan käydään koko lukuvuosi. Can't wait to see what you do with the new one. Vitsit. A Elemi. short list gives you plenty of time to poke around the village. I just have to pop into a shop to find something for my sister. Let's meet up in the town circle when you're finished. Vuoden ajat. Yes. Remember, have fun. Kiva kun vähän sataakin. Eikö Hogwarts on nimenomaan Skotlannissa? Vähän Skotlannilta näyttää, ei niin kuin Englannissa on. Hogsmeade Village is brimming with different sites, shops and other points of interest that you can navigate using your Field Guides map. Open map. Oh shit, here we go. The Hogsmeade map shows shops and points of interest. Tähti. You can track any of these highlighted. Okay. No. Some quests have open objectives with no compass path. Set personal waypoint from the map tracks your own locations. Okay. Omat merkit. Sori, mun on pakko vaihtaa toi ruudun päivitys. Ei pysty. Ei pysty. Aivan hirveet. Onpa kyllä mesta. Okei. Käydään sitten kaikki paikat. Mennään. Ei tässä on listalla, mutta mennään silti sinne. Kissa. Nyt spämmää sitä Revelioon. Ja lentää miljoon. Okei, noni. Revelio. Mä pidän silmään näitä kirjoja. Gotcha. Revelio. I told you not to go down that path. Ai tietenkään tonne ei pääse. I know
I just thought... I'm very sorry. Oh shit. Pääseekö täällä oikeesti niinku... Pääsee. No niin. Niin on, miksei onhan tää open world. Parkour. Siitä samalla vauhdilla. Yeah. Tää tulee parkourikoulusta. No. Niin minne mun nyt pitää? Oliks tää yksi niistä? No ei, mennään tuon. Revelio. Kuinka laaja tää? Kyllä tää aika laajaa on. Niin kyllä tää niinku näyttää niinku noin kaukana. Kaikki siniset ja lukot näyttää. Pääseekö tänne? Päivää. No niin. Unlike the enchanted mannequins favored by students for dueling practice, the mannequins at Gladrags serve only as means to display the latest in wizarding fashion. Well. Saadaanko me availla täällä ihan vapaasti nämä Kidditch gloves? Revelio. Protego, Lumos, Accio, Reparo. Kato, jotenkin avataan. Revelio. Käy sun kasseilla. Okei, mitäs sä myyt? Ei mitään. Okei, nonni. Mennään sitten. Tuo oli kirjan sivu näin. Mennään tonne. Lähdetään tuolta Tomesista. Missä se oli? Ei jumalauta, mä... Siellä. Accio. Revelio. Pääseeks näihin? Pääseeks mä niinku kokeilemaan ihan niinku open world tyyli? Pääsen. Okei. Tää on pienet teet tästä ja mennään sitten ryöstään sun kämpään. Hedelmät saatana tänne. Tässä sulla täällä säkissä. Tänne se nyt. Se on Slytherin nyt, joka määrä. Oi. Nyt löytyi kunnon gangsterille sopivat hansikkaat. Pääseekö tuohon kieriin jotenkin nopeammin kuin täältä? Offense 4, offense 6. Kattokaa näitä. Vähän on härskit. Eli arkkujakin kannattaa oikeasti vähän tutkailla ja pitää silmällä. Revelio. Ja todellisesti näitä oikeasti on joka paikassa. Reflective of proprietor Mrs. Steeple's taste, this tea shop is awash in color pink and frills. A cheery, tinkly bell chimes whenever a customer enters. Aivan kamalaa. Tässähän ei. Nämä on just semmosia, että jos mä pelaisin yksinäni kaikessa rauhassa, niin pakko kerätä kaikki. Mutta jotenkin striimissä, kun mukava vetää niin hommaa eteenpäin, ei ole niin semmoinen ahdistus, jos jää jotain, tieksää,
Revelio. Niin paljon. Miten sä katot Harry Potteria? No niin. Jaha. Revelio. Aivan. Voi saatana, mitä joka puolella. Mun aivot. Onko raha arvossa tässä? Kannattaako rahaa säästää, keräillä paljon? Onko sillä mitään väliä loppuviimein? Hei vitsi. Helmiä noin yksityiskohdat. Pardon me, sir. I'm here for the spellcrafts Professor Weasley ordered. Matilda's student. I thought I might be seeing you soon. I am the proprietor here, Thomas Brown. I take it you've had a conjuring lesson then? I'm afraid I haven't yet, sir. Yet, sir. But you will soon enough. It is magic at its purest, creating something out of nothing. Of course, it is not without complexity, but that is where my spellcrafts come in. Stay the course, and you could soon impress even Professor Weasley. Kyllä sitä kannattaa olla, kun pitää ostaa uusia luutia ynnä muuta, mutta Kapu on tuhlannut kaikki rahansa parturia uusiin vaatteisiin. Se voi olla, että menee kyllä Petruksellakin muutama kolikko sinne. Koska sopii kyllä tähän rooliin, että pitää olla viimeisen päälle sitten riikin kukkona. Let's look at what we have, shall we? Jaha. Supplies unlocks the ability to conjure potting table with small pot. Use this pot to grow all sorts of use. Okei. Ruvetaan kasvattaa. Unlocks the ability to conjure a small potion station. Joo, ruvetaan polttelemaan. Keittelee. Feel free to take a look around at the rest of my inventory. Beast feeder. Ai. Mä myyn nää. Ai, mulla on toi hattukin. Sitten Ollivanders on seuraava. Hyvät, mä laitoin tuon. Löydetään perillä. Päivää. Revelio. Hei, tää on se, joo. Tää on se sauvapaikka. Me tullaan tänne viimitteeksi. Draaman tuntua. Striimi. Mikä Pippins potionit? Pippinin potskut. Olisiko hauskaa, jos myös palkannut ton Billy Boydin ääninäyttelijä, joka näyttelee Pippiä. Sormusten herrassa. Skotlantilainen muistaakseni hänkin. Scottish. Ai niin, mä unohdin taas niin. Revelio. Näkyykö missään? Tuo näkyy arkkua. Nyt se on lukkojen takana. No tää vähän meni nyt sitten. Mä ihan vähän. Tuolla! I got you.
Tänne sä. Rebellion. Jo kato. Ei vielä, not yet. Not yet, baby. Noni Pippini. Rebellion. Mä vihaan itteeni. Nyt menet sinne kauppaan. Pääkiin mä etin näitä juttuja nyt vittu. Missä se oli? Mä näin sen. J. Pippin potion established 1753 is the apothecary in Hogsmeade where proprietary Barry... Onko muuten vähän vaikea sana? Proprietor. Ei pidä katsoa sitä. Niin sano vaan, proprietor. Barry Pippin. Kuinka moni sanoo ääneen proprietor? Barry Pippin sells a wide variety of potions and their ingredients. Ei tarvitsisi montaa sivua enää saa jotain herkkua taas. Dopamiinia. Oh, thank goodness. When I heard the bell, I thought you were Miss Lawang. Fuck. Cinematography. Cinematography. I don't believe I've seen your face here before, either. It's my first time in Hogsmeade, actually. Is it really? Well, Parry Pippin at your service. Ei se toi ainakaan Billy Boyd. J. Pippin's Potions. Potions for all ailments. You'll have read it on the sign, of course, but Grandfather always made me say it in full. How may I help you today? Professor Weasley sent me to collect some recipes. I'm new at Hogwarts. You're the student she sent the owl about. I set your things aside immediately. I suspected if you're anything like I was at your age, you'd want your potion supplies. Is it not the most fascinating art, potion making? Rivals anything you can do with a wand, I've always said. A potion's really that versatile. Jopa mä en usko tohon. Sori Pippen, jopa mä en usko tohon. Saumaton sauvoja kuitenkin, kamo. You'll discover all of this soon enough. As it's your first time in, I should mention that it's not just potion recipes I sell. I also offer ready-made drafts for all manner of uses, and I unveil new ones from time to time. Pop in when you can so you don't miss out on anything. But for now, let's get you those recipes, shall we? What can I do for you today? Edurus potion recipe for a potion that causes a rocky film to develop on the consumer's skin, helping to protect. Suoja. Helttipottu. Feel free to take a look at the rest of my inventory, or come back another time if you're in a rush today. I'm in a rush. What can I do for you today? I'm out. Sitten Magic Neep. Magic Neep on näin kaukana. Vittu parkouri. Noi saatana. Jep. Ennenkin Death Strandingia pelattu. Siitäkin. Timothy. Pardon me, sir. I'm here for the seeds Professor Weasley arranged for me to collect. Oh, the dittany for the new 5th year. I take it that's you then. Merlin's beard. Tämä on niinku Viiru ja Pesonen. Kuka muistaa Viiru ja Pesosen? Not at all. I'm choosing to see it all as one big adventure. Well, bravo. Not everyone has the temperament to take things as they come. Name's Timothy Teasdale, by the way, and this is my shop, the Magic Neep. I keep the cart out here because I like a good chat. Can't very well be in the thick of things if I'm hidden away inside now, can I? I suppose not. Just give me the shit, dude. I have plenty of plants. Grow everything myself. My speciality is potion ingredients. Even Pippin purchases from me. La-di-da. What say we get you a packet of dittany seeds? Give me them seeds. Let me guess. You're after something fresh. Hell yeah, boy. Do have a look around.
plenty of ingredients. Seed packets. to put your interest out Flaxweed seed. Knot grass seed. Mallow sweet seed. Shrivel fig seed. On kaikenlaista kukkaa ja puskaa. Hei. Ei tuu yllätyksenä. Tää kaveri tietää mitä joo. Kattokaa noi silmät. This dude knows what's up. Timothy. TT. Täällä on tätä. This card belongs to Timothy Teasdale, who runs the Magic Neep. He enjoys being in the thick of things and engaging with customers outside the shop. Hell yeah, bro. Jos ei täällä ole sivu. Joo. Sitten. Sauva. Näittekö? Nappasin saatana kuin Spider-Man konsana. Alright, missä se on tuolla? No, mä olin just menossa oikeaan suuntaan. Willy Wonka. Bam! Let's see you, brother. Jumalauta noita. Revelio. Noniin. Saadaanko me itse valita sitten, miten tää homma toimii? Just a moment, please. Oliko tässäkin joku spesiaalihomma vai muistaaks mä vaan, että Hello, sir. I'm looking for... kun se on ikoninen shotti, kun Harry Potter pitää sitä ja tulee valoa ja kaikkea, niin miten se meni? Vai ostaaks ne vaan hyllystä ton näköisen? Ton näköinen. Hyvä touchi toi heittää tonne korvan taakse. Now, come with me. Let's find you the perfect one, shall we? No. The one chooses the wizard. Yes. Powerful core. 10.5 inches. You might do. Here, give this one a try. Käteen sopiva. Well, go ahead, swish. Kato, sieltä lähti. How odd. Once more, come on, really swish it. Oh dear. Onks tää vähän hyvä vai huono juttu? Huono juttu. Well, this isn't a good match at all, is Aha, it? okei. Ilotulitteet on huono. We'll find you something, not to worry. No, not you. Perhaps. Yes. Damn, koko vaan kasvaa. Kahden käden. Ohoi, no niin. Nyt lähtee. Let's give this one a try. Two-handeri vittu. Tää on tänne se saatana. Vielä huonompi. Looks like it's back to the shelf for you. Mä dikkaan tästä. Tää on erittäin viihdyttävä. Anticipated. How perplexing. Where are you? Perhaps you? There you are. Kolmas kerta toden sano. Onhan tää videopeli kuitenkin. You might be the one. Here. Take it. No niin. Jaaha, nyt kun me päästään itse niin kuin asiaan. Jaaha. How intriguing. Kurkistus nyt sitten tämän hahmon sieluun. Katsotaan ensin tää
Muoto. Curious indeed. Ripped for her pleasure. Dark Grey on aika härskin näköinen kanssa. Tämmönen kuollut, tiedätkö? Joo. Tiedätkö, palaa jotain kuollutta puuta. Mikäs täällä on? Wood type. How intriguing. Anteeksi. Curious indeed. Okay. Length. How intriguing. Se on lyhyt. Se on lyhyt. Se on lyhyemmästä päästä. Flexibility. Swishy. Supple. Curious indeed. Resonance. Brittle. So stiff. Unbending. Paranee. How intriguing. Slightly yielding. Joo. Lyhyt ja slightly yielding. Wood type. Elder. Siinä on meidän vandi. Oota. Jaha. Dragon, mitä nää? Core options. Dragon heartstring that serves as a core to one known for producing powerful magic. Consistent magic. Great range of magic. Power. A dragon heartstring wand is most powerful and learns quickly. Elder, 9.5 inches, slightly yielding. Band style, natural grey. Se on siinä. Let's go. Kattokaa. Se on kuin luurangon sormi. Another wand, another beginning of a bright and magical future. Now, sillä saa sitten erilaisia wand-handleja. Hyvä. I sensed a sort of surge of some kind. Surge. Your connection seemed particularly powerful. The right wand will learn from you, just as you learn from it. I'm eager to try it out. I would imagine so. A wand with a dragon heartstring core is capable of dazzling magic. And the bond between you and your wand should only grow stronger. Do not be surprised at your new wand's ability to perceive your intentions, particularly in a moment of need. That sounds wonderful, Mr. Ollivander. I'll let you get to it. Do come and see me again if ever I can be of further assistance. Ehdottomasti. Well, that's everything. Better go and find Sebastian. Revelio. Sitä on varmaan katsottu jo miljoonaan kertaa. No niin, nyt haetaan Sebu. Ja sitten me palataankin varmaan takas koululle. Ja Kapu on nyt musta ylpeä. Kato täältä lisää heti kaikenlaista. Ai et tiennyt. Ai et tiennyt. Hetkinen, tossakin on jotain. Revelio. Ai se näkyy. No niin, nyt mä tiedän mitä mä haen. The savvy traveler knows that some water wells may have more to offer. This relatively innocuous water well is in the village of Hogwarts. Eli se näkyy tuommoisena väreilynä ilmassa. Gotcha. Viis. 15. Hei, sori, nyt me lähdetään. Kuule, nyt Sepu lähdetään. Hop, väärä nappi. I officially have all of my supplies. Excellent. Did you get what you needed for your sister? I did. So I suppose the world is our oyster now. Let's see what else we can get. Eti bändi ja anna tippiä. Nyt ei kerkeä, täällä rupee niinku paska lentään tuulettimeen. Haloo? Heti valmiina. Saman tien. Ei niinku mitään epäilystäkään.
Ruth Singer. Okei, Ruth. Okei. Helmi. Hop. Here we go. Are we weakening him at all? Keep at it. We'll wear him down eventually. Lumos. Levioso. Accio. Tekeeks noi jotain niinku... What was that? Noni. A taste of his own medicine. Pow! Helmi. Helmi. Look out. Levioso. Hidastaaks tuota, tekiks toi mitään niinku erikoista siihen? Onks vielä heitettävä? Ei. Oh. Leviosa. Levioso. That's right, lumbering louts. He's faltering. Few more hits should do the job. Oho. Pääsi yllättää. Levioso. Protego. Toimiks toi tohon? Ei toi ei toimi tohon. Toi on ainoastaan dodgeäi. Testää hiilasani alaspäin. Otappa sieltä vähän tota. No. Kun Fringo. Noni, Ancient Magic. Nyt lähtee Hadunken. Troll with the punches. Oof. Nice. Goodness. A second troll. Did you two take on a fully grown troll by yourselves? Ain't no thing. So. It's all a bit of a blur, to be honest. Merlin's beard. Are you all right? We are, and we were glad to help. I'd say help is a bit of an understatement. Nerve like that. The makings of an aura, if you ask me. If you are unharmed, perhaps the two of you wouldn't mind helping me put a few things back to where they were. No ei, itse asiassa mullahan on taikasta varten. Officer Singer. Singer. And thank you, again. Reparo. I'll go and see what he wants. Miksei se ota sitä? Moro. Reparo. Lucky they didn't do more damage. Sitten sieltä vielä se. No, mitäs vielä? One less thing for Officer Singer to worry about. Mikä puuttuu vielä? Revelio. Katso, tuolla. Ylettyykö täältä? Toi on kyllä helmi, kun se pystyy noinkin kaukaa ottaa, niin aika kiva toi. Reach. Reparo. Dodi. Onko nyt kaikki? Joo, no niin, shopkeeperille. Revelio.
Mr. Hill was just singing your praises. Väärä shoppi. Hello, sir. I don't believe we've met. Allow me to introduce myself, Augustus Hill, clothier Jaha, extraordinaire. nyt päästään nostaa retkuja. Thank you for your remarkable bravery in fighting those On, Kapu on oikeassa, on satisfying. Napata niitä. Tuntuu aina yhtä hyvältä. Frankly, you deserve an Order of Merlin. But I can offer you something. Kaikki tulisi kyllä oikeasti kerättyä, jos ei pelaa streamissa. Ja ehdottomasti ihan podcasti soimaan ja keräile. That afford certain protections, as it were. Life-saving protections. And as I suspect this won't be your last dangerous encounter, I'd like to give you one such set of robes. In thanks for what you did today. Otetaan vastaan, herra. That's very generous of you. It's the least I can do. Now, let's try this on for size, shall we? We shall. Plenty for your perusal today. Take your time. Your current defense and offense are displayed at the top right on the screen. Kyllä. Defense 6. Okei. Okay. Offense 5. Nice. Niin se hattu. Mulla olisi rahaa tämmösen... Tää on aika badass. Aika prame. Se on aika hyvä. Siihen, onks mitäs? Nää voidaan myydä. Ei noita ei myydä. On kuitenkin traditional. Okei, meillä on vähän tämmönen niinku tyylihakuisessa vielä, mutta we're getting there. I'd say that I agree with you. Perfect. The 3 broomsticks is just this way. I sell even more battle-worthy items. Should you be inclined, you're most welcome to peruse my shop at your leisure. Noniin, nyt saadaan meidän... Sulle jää ne kosmetisesti kaikki mitä... hyvä tietää. Joo, hyvä. Eli voi niinku rauhassa vaan luopua, niin sitä okei, juu. No se on hyvä. Okei. Good to know. Onpa fiksu juttu, niin ei tarvitse turhaan niinku roikottaa entä siellä. Niin tostahan pääseekö sitä parhaiten. Niin, pitikö meidän katsoa se... Me ollaan koulutehtävällä täällä, niin pidetään nämä traditionalit nyt päällä. RP-meininki. Olis meillä ei ollut mitään tonne. Headwear. Niin täällä ei tää... Bro. Tää menee ilman hattua. Katot vaan parhaassa saat siitä ja muutat vaan ulkonäköä. Just näin. Nuolet ylöspäin ja oma maku. Noniin, kuka on mystinen äijä tänne? Kato, vanha kunnon. You said you could get to the child when they came to Hogwarts. That all you needed was a distraction. I gave you a distraction. I just watched a student take down your distraction. Who's this child? What are you not telling me? All you need to know is that if you cannot get to the child, oh shit. No value to me. Rockwood is up to no good. Let's go. Did they see us? I don't think so. What was that goblin doing with Victor Rookwood? Ranrock is working with Rookwood. The goblin from the Daily Prophet. I knew I'd seen him somewhere. Quickly, let's get inside the 3 broomsticks.
Tuleeko takaa jo? Luuta takaa jo. It's a treat to see you, Lord Gok. I shall let you know if I hear anything. Thank you, Sirona. You be well. Now, what can I... Oh, there's a face I haven't seen before. It's my first time here. Welcome. Butterbeer's on me. Onks Butterbeer Loressa alkoholipitosta vai alkoholitonta? Niin lapset juosta. Kai se on alkoholitonta. Onks ne vähän alkoholia? Is that right? Well done. Thanks for this. Tästä Sironsta tuli kauhea halo, kun tää peli tuli. Trolls in Hogsmeade. Anna voitu arvaa. Niinku jotain... Niinku... Joo. Anna voitu. No vittu ylläri. Kaikki muu tää velhoilu. It's fine. Mutta auta armias. Jos mä en tiedä tasan tarkkaan mitä tapahtuu. Kotikalja. Joo. Me maistettiin Japanissa sitä. Oli hyvä. I wouldn't do that if I were you, Theophilus. Come now. No need for theatrics. I'm only here for this one anyway. What? Heti käänny vittu. My friend is enjoying a well-earned butterbeer. Only want a quick word. Perhaps you didn't hear me. I said, my friend is busy. Mä oon valmiina taistele. One would think you all had enough Kato mun vandia, tiedätkö? Se ei pelleile vittu. Come, Theophilus. The Three Broomsticks isn't what it used to be. Let's take our galleons elsewhere. Niin on, vähän jutulle tulla. Ei oo kyllä. Seems you've made an unfortunate enemy. Watch your back. Superhepe heittää, tupesta löytyy hyvännäköisiä ohjeita Butterbeerin tekoon. Mitä tulee Butterbeeri? Muuta kuin Butteri ja Beeri. Se oli oikeasti hyvä. Ei sitä montaa tuoppia nyt. Mut niinku... Kyllä se meni. Vittu kun näissä pitää olla lähellä. The Three Broomsticks, currently run by Sirona Ryan, allegedly as old as Hogsmeade itself, the Three Broomstick is the long-standing gathering spot for villagers and Hogwarts students who wants to enjoy a butterbeer or fire whiskey. Kato, ilta hämärtyy. Nice. I'm certainly glad Sirona was there. Told you she was one of the good ones. I can see that. She didn't seem at all intimidated by Rookwood and Harlow. I think you'll need to tell me why Victor Rookwood has you in his sights. Ihmiset tuttuu, kun ton nimi on Sirona ja se on transhahmo, mutta et sen nimessä on Sir. Certain to hear about the troll attack soon if she hasn't already. Don't want to risk another detention for getting back after hours. No huhu, sanon mä. Select the Hogwarts map, put on to switch to Hogwarts map. Olisi kiva, jos näkisi tonne, että sisältyy semmonen leikkaus. Että... Kato fast traveli. 1, 2. Leveliä puski. OP nousi. Revelio. Niin, onhan täällä vaikka mitä tulossa.
Ahaa. Kannattaako unlockata ihan kaikki vai vähän katsoa mitä tekee? Pystyykö edes unlockaan kaikki? Niin kuin sellainen pelkän tarinan, en tiedä. Sekoitusohjeet. Niin ne jo totta. Ai saatana, täällä on vaikka mitä. Niin se mun piti katsoa, että oliko täällä jossain noista hahmoja, siis sillä niinku synopsiksia, mitä pystyy aina käydä lunttaamassa vai ei. Toki noin 3 viikkoa on vaillanaisen questin takana, koska ne on ne unforgivable curses. Aivan ne, mikä näkyy niissä leffoissakin. Akrabadabra. Mikä se on? Akavradakravra. Saatan lausua väärin. Tos kello 11. Vähän vielä. Kato vähän, mikä täällä on seuraava? Ai täällä on vaan nää. Pitäis mun olla enemmän leveliä? Butter beer recipe: 1 cup cream soda, 1 cup soda water, 2 tablespoons butterscotch syrup, 2 tablespoons whipped cream, 2 tablespoons caramel syrup, pinch of salt. No ilmakas oli hyvä. Toki ihmisten sytyttäminen on kyllä yhtä kyseenalaista kuin kivuasti murhaaminen. Totta, mutta eikö tässä straight up ihan murhata porukkaa, niin kuin, että fuck it vittu. Hei, olut on mielentila. You have received an owl post. Fucking finally. What up, boy? Kirjoittelee mulle. Ooh, come and see me. I've discovered something in the locket we found at Gringotts. No mutta professori Fig. Annako mä pistää vähän jotain mukavampaa päälle. Kattokaa tätä ihmispainajasta. Ja viittaa nyt tuohon videopelihahmoon. Noniin. Let's go. I need to tell Professor Fig that about the troll attack in the Hogsmeade, and I'd like to find out if he's learned more about the locket we found. Noniin, let's go. Losket. Hei eri suuntaan. Onko täällä muita? Täällä on vaikka mitä. Noniin. Hei jumalauta, nyt nätisti. Why I have received a letter from a muggle claiming to be the mother of a friend of yours asking me to afternoon tea? What did I tell you about making friends with muggle-borns? I am highly affronted. You will
Ai niin joo, Different Times. Niinkö tässä jonkin 1900-luvun alkuun vai 1800-luvun loppuun sijoitu, niin semmoinen avoin magol-rasismi oli kukoisti. Kukoisti jopa Hogwartsissa. Tullaan. Ei vaan, kyllähän pistää vaatteet päälle. Ettei saa professorin väärää idea. Tää on nyt jo pukeutunut niinku joku Sith Lordi. Tähän saa jonkun hässäkenkin kiinni sitten, mutta ei vielä. Erilaisia flying mountteja. Oi. Wand handlet. Ja tässä meidän OG:t puolilasit. Tiedätkö? Nyt me ollaan todellinen Petrus. Todellinen Petrus. Fancy pants. Protego! Voiko Kapu selittää mulle tämän Loren näiden taulujen takana? Siis niinku, mikä se on? Meneekö mä nyt sekaisin, kun täällä myös on kummituksia ihan vaan hengailemassa? Mutta sitten onko nämä taulutkin niinku eläviä? Niinku, musta leffoissa ei kunnolla selitetä sitä, että mikä nyt on homma. Kun se vähän nakertaa mun mielestä niissä elokuvissa, kun ei tiedä, niin sitä, että todellisen uhkan niinku vaaraa siinä mielessä, että jos joku kuolee, niin no worry, sä voit tulla kummituksena hengaa Hogwartsiin tai tauluksi. It's fine. Et niinku, ei se ole big deal. Tiedätkö? Semmoisen kuvan se saa. Kato, mysteeriä. Revelio. Onko se joku taika, että sut pitää muuttaa tauluksi? Tai onko se vaan joku semmoinen heijastus siitä ihmisestä, jota se esittää, että se ei ole niin oikeasti vaan niin tekoäly, mutta taikamuodossa. Professor Fig, as if my schedule wasn't congested enough, the ministry has charged me with arranging the rather inconvenient arrival of a new student at Hogwarts, a fifth year, if you can believe. Professor Weasley insists that they will need an escort and a mentor to help them acclimate before term begins. I have assigned the task to you. Please see Professor Weasley for details. Professor Phineas Nicholas Black, Headmaster. No on kyllä makeasti tehty. Osa vaan liikkuu. Revelio. What the fuck? Totta kai ei ne ihmiset siellä taulussa nyt paikallaan jaksa pysyä. Ja jos susta on useampi taulu, niin joudut vaihtelemaan niiden välillä. Okei, ne on vaan yhtä lailla kuvia susta kuin tavallisenkin. Ei se ole sinä itse, okei. Ja ei ole kummitukseksi, voi jäädä kuka tahansa. Niin justiinsa, että se ei ole vaan niinku, että joo, okei. Alright. Leffat antaa vähän eri kuvan kyllä. Tästä mä vaan en muista. Sekin voi olla. Niin, kirjat. Juu. I hear you.
Samalla. Professor. Kato. I'm glad to see you. Näetkö sä mun uuden dripin? Mitä mieltä oot mun fitistä, professori? Fig. Trolls in Hogsmeade? Sir, the trolls were wearing armor. It had that dark glow like the dragon collar. Goblin silver. Ranrock used it to control the dragon. But how? And why send trolls to... They were there because of me. I overheard Ranrock talking with Victor Rookwood. Ranrock was in Hogsmeade with Rookwood. The trolls were Ranrock's distraction so that Kaikuuks Rookwood could täällä? get to me. And he would have had Serona and the patrons at the Three Broomsticks not intervened. Moro varjokissa. Samassa kohdassa. Ja moi. No moi. Ootko tykännyt? They want what we found in that vault. Dark, red, juurikin näin. You know it. Speaking of the vault, do you think that Ranrock is working with any of the goblins at Gringotts? I do not. Gringotts goblins aren't typically the friendliest of beings, but they have a great deal of integrity. No, I dare say after what happened to that poor banker, the goblins at Gringotts are no followers of Ranrock. Right. They're after the locket. You said you discovered something in it. Yes. I discovered an inscription. When I read it aloud, this map appeared. Clever enchantment. It's a map of Hogwarts, to be sure, but I do not know where it leads. It leads to the library. A restricted section, to be precise. Aa. And a bit beyond. Se minne ei niin vaan mennä, minne Sebukin halusi. I suspected you would see something. Lähteekö Sebu meidän kaveriksi? I appreciate your enthusiasm, and I'm eager to discover what we may find there as well. But if our experience at Gringotts, let alone what happened to Miriam, taught me anything, it's that the path we're on is terribly dangerous. I'd like you to work with Professor Hecat a bit before we continue. But sir, how dangerous could the library be? Perhaps we're only after a book. Perhaps we are only after a book, but we should be prepared for anything. Once you've honed your defensive magic further, come and see me. Lisää opiskelua. Professor Hecat know to expect you. Mulla meni alussa vaan kun aloittaa koko peli. Meni vähän pieleen, kun piti se ukko tehdä, niin jäätin 2 kertaa kesken ja vasta 3. tein kunnolla ja pelasin tunnin. Marraskuun lopulla ostin, mutta vasta 22. päivä joulukuuta aloitin pelaa. Vähän samanlainen tarina. Mä ostin tän siis lokakuussa jo. Ollut kaapissa. Hahmon luontiin meni oma aikansa ja nyt ollaan striimattu. Ekaa kertaa pappia kyydissä. Hyvältä on maistunut. Ja reporttu Professor Hecatti. Professor Hecat would like to speak to me about some additional assignments. No perkele. Mehän mennään. Off on another adventure, are we? Shut up. You don't know me. Ba-da-ba-ba-ba. Slithering. Ja tää vie mut. Dori, mitäs Hekartilla on mielessä? Noi silmät on jäätävät. I believe we have some matters to discuss. I'm here about the new spell you wanted to teach me, Professor. Ihan kasuaalisti vaan. By the way, mikä se uusi spelli on? PC vai pleikkari? Kumpi sulla on? As such, you are to learn Incendio, the fire-making spell. Handy for lighting torches, burning away spider webs, and, when necessary, defending against those who would wish to do us harm. Sounds versatile. Will Silverwind. Before we get started, Nice. I'd like you to complete a few tasks. You may be surprised by some of them. Astonishing how much students don't think their professors know. When you're finished, come and see me. Then we shall begin working on Incendio. You know where to find me once you've finished. Crossed Ones kuulostaa
sopivan härskiltä. Nyt lopetetaan tähän eka purasu. Vuoden löytyy sitten saman tien striimin jälkeen, päästä katsomaan, jos haluatte ajan tasalle. Seuraava striimi on sunnuntaina. Ajankohtaa en tiedä, mutta sunnuntaina pelataan pitempi siivu anyways. Et todennäköisesti aloitellaan jo sitten päivällä. Ja tykitetään iltaa. Meillä ei ole mikään kiire. On vapaa päivä. Elämä hymyilee ulkona niin saatanan kylmä, ettei kukaan sinne halua mennä. Niin ottakaa vilttinen mukaan, ottakaa herkkunen mukaan, ottakaa paljon lämmintä mieltä ja jatketaan sunnuntaina ihan perkeleesti Hogwartsia. Näihin kuvia ja tunnelmiin. Nyt rauhoitut. Miksi sä nyt rupesit puhumaan ekaa kertaa elässä? Kiitos Jyysä, kiitos Opu, kiitos Varjo. Sori kun tällä just lopeteltiin, kun pääsit paikoille. Kiitos Kapu ennen kaikkea. Tosi paljon täydennät hienosti tätä tietämättömän mielen onkaloita. Miksi mä puhun näin? Päätin käyttää epikaalikoidosti täällä AV2. Hyvin tehty Jyyse. Mä oon ylpeä susta. Hyvin tehty. Nauti. Saat sitten uuden PC:n oikein laulaa. Siinä on peli, mikä näyttää upealta. Rento höpöttely chillaustriimi when? Rehellinen vastaus, en tiedä. En osaa sanoa. Meitsi fokus on nyt enemmän näissä pelistriimeissä, mutta kyllä chillistriimikin, mulla on Jontsen kanssa puhuttu, että on kova kaipuu tehdä niitä, ja mä oon tarkoituksella jättänyt monta Daily Dose of Internettiä katsomatta, on malttanut ihan sen takia, että voidaan sitten yhdessä katsoa niitä. Joten se on mielessä, me halutaan se tehdä. Ja kuusakat varsin hyvin tiedät, niin kuinka helposti nämä pelistriimit lipsuu semmoisiin striimeihin sitten, että pidä silmät auki ja oo paikalla, niin you never know. Jyse, muuten tunnistatko näppäimistön? Metsi kopioi teikäläistä ja oliko sulla tää? G915. Tää on yllättävä hefti boy. Tää on niin hyvä hefti, että mä voin nojata mun iPadia tähän, niin ei tarvi ostaa iPadille omaa telakkaa, kun ei se liiku mihinkään, kun toi mötikkä istuu tossa. Mutta jotta tästä striimistä ei tule semmoista, niin nyt lopetellaan. Pikkuhiljaa. Onko toi täysnäppis vai ilman numpäriä? Tää on täysnäppis. Sitä saa nää G-napit täällä sivussa. Oota mä näytän. Jostain syystä mun toinen näyttö, mikä on tällä pystysuunnassa, niin yhtäkkiä ne on kaikki kääntö väärinpäin tohon, niin on vähän vaikea katsoa, että mitä mä näytän. Ihan aika jännän tuntuiset nämä napit. Vähän vaatii totuttelua vielä, mutta ihan hyvä. Joo. Lupaavat kovaa akun kestoa, jopa niin kuin viikkokaupalla, jos on ilman RGBtä, mutta kyllähän pakko RPG tosimiehellä pitää olla, saatana. Miten sitä muuten tietää elävänsä, että sä pystyt katsomaan RGB-valoja? Se on mun kysymys teille kaikille. Tarviiko tässä seivailla vai voiko tässä luottaa tuohon automaattisaveen? Jonni. Mitä se pystyy pitsiä säätämään? Näissä niin kuin, mikä helpottaa tätä pelaamista, niin on hirveästi nykyään hyviä optioita, accessibility niin kuin juttuja.
Arachnofobia mode. Heliä. Esim. Automaattinen itemeiden niin kuin nostaminen maasta oli jossain, niin sen kun heitti päälle, niin oli niin mukavampi pelata. Tuossa, mikä tää on? Horizonissa oli se, että pystyy automaattisesti keräämään just niin kuin kaikenlaisia kasveja. Tarvitaan painaa tiettyä nappia, niin se oli ihan hyvä. Mut joo, näitä uutta kieriä. Katsotaan One Handle. Kato. Oi. Tuliko kertaheitolla ehkä hienoin, mikä voi tulla? Kattokaa mikä kontrasti. Kattokaa mikä taideteos. 9,5 tuumaa pelkkää pahuutta. Pikkusen antaa periksi. Mutta vaan pikkusen. Kyllä on kaikkea. Kyllä on kaikkea. Halaveikkiin olisi tullut New Game Plussa, mutta nyt ei pysty. Se olisi GTA:n ilmatteeksi. Pitäisikö vihdoin ostaa GTA 5 uudelle sukupolvelle, kun saa PlayStation Plus hässäkän mukana? Näitä Game Trailersia saisi tulla vähän enemmän. Kato, molemmat mossit löytyy. Weedcraft Incorporated. Tää on ihan legitisti weedin kasvattamista. Weed-simulaattori. Onkohan Jonesin meininkiä? Jumalauta. Mä pistän tän testiin. Minä se nyt katos? Tunnin saa pelata Weedcraftia ennen kuin joutuu maksaa. Maistiainen. That's how it goes. Hei, kiitoksia kaikille. Minä mä katon, mulla on ruudut kaikki ihan pimeänä täällä. Nähdään sunnuntaina. Ai niin, totta kun mä oon... Hei, kato. Sallitte, että on vähän niinku ruosteessa tämän striimaamisen suhteen. Mä unohdin, että mä olin jo vaihtanut ton. Ja nyt tää nappikaan enää ei toimi. Joo. Tää nyt lakkasi jotenkin toimimasta tää koko homma. Hei! Näihin kuvia tunnelmiin. Jatketaan sunnuntaina. No, vähän pitää olla teknistä äikkää. Miksi toi ei vaihdu tuo? Noin. Mun hienot napit. Vartavasten ohjelmoin tänään ja aikaisemmin toimi niin hienosti. Niin, mun piti näyttää, että uusi julkaisu Weedcraft Incorporated. News Train sieltä automaattista. Ai että, Disco-riimi. Se on sitten niitä myöhäisillan striimejä joskus lauantai-yönä 4, tiedätkö. Kaikki on sopivassa mielentilassa, niin ne on valot päälle ja disco aamuun asti, tiedätkö. Joo. Jokainen hetki on pelkkää kauhua. Joo. It is a video game. Ladataan pois. Oletteko te Teardownia kattonut? Tää on kanssa semmoinen, että joskus voitaisiin tätä vähän mätkiä vähän enemmän. Tässä on komeat fysiikat ja vokselit ja kaikki renderöinnit. Tää
Tää on makea. Asylumin disco. Mä teille vähän näytän, jotka ette tiedä. Eli me ollaan tämmönen äijä, meillä on leka, meillä on spraymaali. Meidän ideana on tuhota tavaraa. Pick up 3, ja ehkä pölliäkin tavaraa samalla. Pick up 3 login devices from Parisa. Okei. Mennään. Mä näytän vähän mitä näyttää. En ole vielä Finalsiin tutustunut itse henkkohtaan. Olen vähän kattellut sivusta sitä ja sormi on ollut liipasimella latauksen suhteen monta kertaa, mutta kun en ole multiplayerit kuitenkaan lopuviimein ole se mun juttu, niin tässä kohtaa ehkä ei. Sitten taas se näyttää niin saatana hyvältä, että en tiedä. Don't tempt me, Frodo. Joo, antakaa mä demon teille nopeasti paskaa. Mä en niin edes tiedä, mitä mä teen täällä. Ai niitä sai tää kartta. Niin joo, mullahan on auto, millä mennään ovesta. Ei kun se onkin escape. Onks mulla mitään järeempää täällä? Meneekö tää rikki? No ei se mene. Mä pääsen tonne sisälle. Abort. Tehdään joku muu. Onks kuusakat monta tuntia hakannut Finalsia? Onko siellä muita, jotka on hakannut Finalsia? Terästusta. Macron kanssa painettiin sitä viikkoja ja yötä päivää, sit jäi. Mut on hauska. No hyvä kuulla. Onko semmonen, mihinkä tekisi mieli ehkä palata myöhemmin uudestaan? Okei, toi talo pitää tuhota. Niin, tässä on niinku vapaat kädet. Fysiikkapainotteinen videopeli. Niitä ei koskaan liikaa. No itse asiassa jäi yhdessä vaiheessa vähän kehityksestä, mutta pikkuhiljaa tulee takas. Finalsi mukaan lukien. Et kyllä se on niinku... Sitten täällä rupeaa pikkuhiljaa tää tuli leviään ja savu käyttäytyy aidosti. Niin tässä käytetään tosi mielenkiintoista tätä teknologiaa. Tämmöistä vokselipaskaa tai grafiikkaa, mutta fysiikka on erittäin vakuuttavaa. Fuck you, house. Tää on siis ihan eka tehtävä. Tää on niinku tää perushommat tässä näin, mutta tehtävät vaikeutuu, erilaisia hommia pitää tehdä ja aikarajoitteita ynnä muuta, että luovuutta pitää käyttää. Ja hyvin toimii, hyvin pyörii konsolillakin. Vakuuttavaa. On ray tracingit, on kaikkea. Ja jos niinku on vokselit, mahdollistaa kaiken tämmöisen partikkelihimottelun. Kuten näette, niin toi on valaistua. Siinä on ray tracingin taikaa. Se valaisee ympäristöä aidosti. Tämmöisiä näkee harvoin peleissä. Jumalauta, täällä on autoa vittu. Okei, se ei mennyt ihan nappi. Mitäs muuta täällä on? Tuli rupee leviään tonne kattopuihin. Ei jumala.
Nyt ylös. Kato. Kamppasin sen vittu. Kamppasin sen kärsällä. Liikuta sitä kärsää. Kärsä tulessa. Auto tulessa. Jumalauta. Spraymaali. Vitsi, missä mun toi... Kattokaa, hyvin meni. Hyvin meni. Huikean näköistä. On bokselia ruudulla niin saatanasti. Sootanasti. Ja just niinku oma kekseliäisyys kautta skillit, niin tän pystyy hoitamaan 10 sekunnissa tai tällainen niinku runkata 20 minuuttia niinku mä. Että hauskaa on silti. Jäädään sinne alle nyt vittu vielä, niin hyvä tulee. Voitko kuolla? On siinä. Jysikin on tyytyväinen kuin kaaosta. Mut joo. Sunnuntaihin, rakkaat ihmiset. Nähdään silloin. Tulkaa sankoon joukkoon paikalle. Jatketaan. Moikka. Hyvää yötä.